sukset ylös, kengän nauhat kiremälle. 11 näistä jonossa, kaikki rinnassa sama logo. Tää on se paljon puhuttu me henki. Se on aina joukkue ensin. Kaikki valmiina toistensa kenkiin. Me ollaan junnujen tieltä pois raivattu kivi. Nää pikku mimmit huutaa täällä meidän nimi. Tää on taitoa, ei tuuri. Jos unelmat ei pelota, ei ne oo tarpeeks suuri. Tervetuloa tänne helteiseen Bukarestiin, Romaniaan, missä alkamassa on jalkapallon kansojen liigan kamppailu Romania vastaan Suomi. Ja todella, todella kuumat ovat tunnelmat. Nimittäin lämpötila kohosi hetki sitten 28 asteeseen. Kuuma kamppailu siis luvassa tänään. Helmarithan avasi kansojen liigan taipaleensa perjantaina Slovakiaa vastaan Turussa 4-0 voitolla. Ja voittoa odotetaan Romaniasta myös tänään. Helmarit on tämän ottelun selvä ennakkosuosikki. Romania on Suomelle tuttu vastus jo tuolta vuoden alusta, nimittäin helmikuussa Kyproksella Suomi kaatoi Romanian samoin 4-0 lukemin. Yksi Romanian pelaaja on suomalaiselle erittäin tuttu, nimittäin kapteeni Tinja-Riikka Korpela, joka tänään on huilivuorossa. Hän on seurakaveri erään Romanian maalivahdin kanssa. Tini is my teammate in Rome, and I'm very happy that I have her next to me because she's a very incredible football player. She did a very nice career. Tosi hyvä tyyppi kyllä. Ollaan ystävystytty jo tässä parin kuukauden aikana tosi, tosi hyvin ja paljon totta kai puhuttu tästä matsista, että siisti päästä heti pelaamaan vastakkain. Tini is a very professional girl. She's very humble. She is very nice. She smiles every time she comes. Every time if something doesn't work, next time we will do better. Every time positivity and this kind of players in a team are very important. These things and her personality, her behavior help me for improve every day. Hyvä maalivahti, semmoinen mä sanoisin tasaisen hyvä kaikissa tärkeissä ominaisuuksissa, että varsinkin niinku refleksi torjumisessa on hyvä ja tota, myös jalalla on ihan hyvä pelaamaan. Hän on vähän mua lyhyempi, että ehkä niinku keskityspallot ei ole sitten ihan hänen vahvuutensa, ei mikään huono niissä tietenkään ole, ja tota, tykkää pelata ulkona maalista, että se on ehkä semmoinen, mikä itse on vähän enemmän vanhan koulukunnan kasvatti, että tykkää vähän siellä syvemmällä ja puolustaa sitä maalia ennen kaikkea. First of all, she has more experience than me and she's we are different because maybe she's more for example thinking, she is this, I prefer to don't think too much. Hän on tosi taikauskonen, niin kuin aika monet pelaajat tuolla Italiassa, mitä on huomannut, että tota, jotain voisi kysyä, että mitä taikoja aikoo tehdä ennen meidän peliä ja tota, että olisiko jotain, mitä sitten pystyisi itse hämmentämään siellä tota, ennen peliä, jos nähdään, niin vähän rikkoo sitä rytmiä ja katsotaan, meneekö ihan pasmat sekaisin. Indy, you discovered me in Finland TV. Yksi tämän ottelun alla puhuttanut asia on tämän stadionin nurmen kunto. Nimittäin Romanian maalivahti Kamelia Keesarkin pahoitteli, että normaalisti tämä kenttä ei tällaisessa kunnossa ole, mutta tänään poikkeuksellisen huono kunto. Ja siitä myös Suomen joukkojen harjoituksissaan vähän purnasi, joutuivat osan alkulämmittelyistä eilen tekemään. Tuossa tekonurmen puolella vieressä, sillä kenttä ei tuntunut kestävän. Spurtit, niissä jalka ja kenttä tuntui pettävän alta, ja siellä käytiin tuonne kentän laidalle kopistelemassa nappiksia. Tämä varmasti on ihan Romanian laarin satava juttu, sillä Romania pyrkii rikkomaan mahdollisimman paljon, pitämään pelin rikkonaisena, ja Suomi taas haluaisi
pitää palloa, haluaisi syötellä ja tämä kenttä todella tekee siitä pelaamisesta vaikeaa. Kuulin tuossa joukkueelta myös, että Romania suostui kastelemaan vain tuntia ennen ja aivan pikkasen, jotta kenttä olisi, no ei tosiaankaan ihan siinä parhaassa mahdollisessa kunnossa, mutta siitä huolimatta kyllä Suomi tähän ennakkosuosikkina lähtee ja maalivahti tosiaan tänään Anna Tamminen, Tinja-Riikka Korpela huili vuorossa ja Olga Ahtinen kärsi jonkin asteisesta vammasta ja hänen tilallaan nyt sitten Slovakia vastaan tauolla hypännyt Emma Peuhkorinen. Päävalmentaja Marko Saloranta, Helmarit kohtaa aivan pian Romanian kokoonpanossa joitakin muutoksia. Anna Tamminen aloittaa maalilla ja Emma Peuhkorinen ottaa tuon Olga Ahtisen paikan. Joo, tokai meillä on maalivahtitilanne on hyvä ja tota, on Anna Tammisen olkapää ollut hyvä ja sitten tota, Laitilan Tommi maalivahtivalmentaja päätyi tekemään näin ja ollaan kaikki sen takana. Meillä on loistava tilanne, meillä on niin hyvät maalivahdit. Ja sitten Emma Peuhkorinen tuli jo Turussa tauolta sisään ja pelasi silloin heinäkuussa loistavat pelit sekä Islantin pelissä että Skotlantin pelissä, niin tulee siihen sama rooliin. Ja Ahtista säästetään, oli pientä lihaskireyttä, niin ei ota mitään riskejä, ei ole tänään kokoonpanossa ollenkaan. Kentän kunto, se on vähän puhuttanut. Joo, viimeistelyharjoitus vedettiin tässä, niin täällä on joskus ollut parempikin tässä stadionilla ja hieno stadion ja kaikkea, mutta kenttä on tällainen vähän sellainen savipohja ja sitten se niin kuin kenttä pettää niin kuin kengän alta ja ei ole kyllä niin kuin millään tavalla sit, niin kuin ihanteellisessa kunnossa. Mutta sen kanssa me mennään ja ei liikaa yritä keskittyä siihen. Totta kai se vaikuttaa siihen pelitasoon ja ehkä hyödyttää kotijoukkueet, koska todennäköisesti haluaa rikkoa vähän rytmiä, niin se ei tule niin helpoksi, mutta ei me pyritä olla keskittymättä niin kuin liikaa siihen. Kiitos Make ja siirrytään tässä vaiheessa selostamaan. Kansainliigan ensimmäinen painossa toinen koitos Helmareilla edessä. Suomi liihottanut Bukarestin Romanian vieraaksi. Hyvää tiistai-iltaa selostamosta. Etukäteen tämä on vieraspeli, joka Suomelle on hankalin tässä lohkossa, kun tarkastellaan maiden välisiä rankingeja ja sitä, minkälaisia otteluita Romania on pelannut. Silti Helmarit lähtee otteluun ilmiselvänä suosikkina. Toivotaan myös tervetulleeksi selostamon Aisa Pareksi asiantuntemuksena tuovana voimana Maiju Ruotsalainen. Kiitos Matti. Vähän tässä on nyt kentän kunnosta, nihkeä kenttä, saa nähdä minkälaista osaa se näyttelee. Olga Ahtinen poissa tuosta keskikentältä lihaskireyden takia. Ja mielestäni Ahtinen on kuitenkin sellainen johtava pelaaja ollut, hän on noussut siihen rooliin. Mielenkiintoista nähdä miten vaikuttaa, koska se oli yksi seikka, joka vähän ainakin Slovakiaa vastaan. Omasta mielestäni oli sellainen vaikuttava tekijä toiselle puoliskolle. Tämä on se hetki, kun Eveliina Summanen voi nousta keskikentän kuningattareksi myös johtajan roolissa ja alkaa ottaa pikkuhiljaa myös sitä vastuuta, kun se mitä ollaan just puhuttu, niin Eveliina Summasen peliteot on kyllä sillä tasolla, että pystyy tätä johtajan viittaa kantaa, niin nyt on ehkä se hetki sitten tänään. Ja Anna Tamminen aloittaa siis Suomen maalilla. Tinja-Riikka Korpela oli Slovakiaa vastaan Suomen maalilla. Ei hirveästi siinä joutunut töihin, mutta Anna Tamminen omilla otteillaan. Väitän, että tässä nyt ihan oikeasti tilanne on se, että Tammisella on mahdollisuus syrjäyttää myös Korpela. Ei Korpelalla ole semmoista ykkösmaalivahin paikan kilpailua kyllä ollut Minna Meriluodon jälkeen. Ja tuntuu, että tämä on niin kuin sanoit, se peli. Tämä on korkein ranking-joukkue FIFA-rankingissa Romania. Näistä Suomen vastustajissa tässä peliigassa ja vieraspeli ja tämmöinen kenttä vielä, niin kyllä tämä on mun mielestä enemmän kuin annetaan vaan minuutteja kakkosveskalle. Et mä luulen, että tämä oli tämän päivän valinta ja aina kun näitä valintoja tehdään, kun noin pitkäaikainen ykkösmaalivahti laitetaan näin tärkeästä pelistä sivuun, niin kyllä sillä jotain, jonkunnäköinen taka-ajatus varmasti myös on jatkoa ajatellen. Joo, Korpela siirtyy siis täksi kaudeksi AS Roomaan ja Kamelia Cesar, johon äsken jo tutustuttiin hiukan, hän on Romanian maalilla, mutta Anna Tamminen siis Hammarbyssä pari kautta oikeastaan ihan loistavia otteita esittänyt ja nyt sitten avaus kokoonpanossa myös tässä ottelussa. Suomella on alla siis kelpo esitys Slovakiaa vastaan viime viikon perjantailta 4-0 voitto. Romania sen sijaan kärsi 1-2 tappion Kroatian vierana. Tuon pelin katsoin ja ei varmasti ollut se paraslaatuisin jalkapalloottelu, mutta vähän sellainen tuntuma, että
Romanialle jäi siitä pelistä hampaan koloon, koska Romania sitä peliä hallitsi. Kroatia teki kaksi komeaa maalia ja nappasi kolme pistettä, joten varmasti tuolla Romanian joukkueessakin on nälkää tuon tappion jälkeen. Kuusi peliä siis yhteensä Suomella Kansojen liigassa, yksi pelattu, viisi vielä jäljellä. Lokakuussa sitten jatketaan, mutta nyt kansallishymni. Hymni kuultu. Kohta käydään hiukan tarkemmin noiden kokoonpanojen pariin. Anna Tamminen siis maalilla. Ja tämän lisäksi Emma Peukkurinen keskikentälle Suomelta. Ja nuo siis ne muutokset tuohon Slovakia-peliin. Olga Ahtinen tänään kokoonpanon sivussa. Romanian joukkueesta jo esiin on nostettu maalivahti Cesar, joka AS Roomassa ainakin avauskierroksella oli maalilla ja sitten kiinni siinä ykkösmaalivahdin paikassa. Marko Saloranta ja hänen virkaveljensä Christian Dulca siinä. Dulca, entinen maajoukkue pelaaja. Tässä Suomen kokoonpano. Pikkujämsä Nyström, Kuikka, Koivisto. Alakerta pysyy samana. Kosola, Öling, Summanen ja Peukkurinen nousee siis tuonne keskikentälle. Selström, Rantala kaksikko jatkaa kärjessä. Molemmat onnistuivat maalinteossa Slovakiaa vastaan. Ja tämän lisäksi siis Kosola. Kaksi osumaa. Ottelun tuomarit tulevat Saksasta. Angelika Söder päävastuussa. Aloittanut tuomarina jo 12-vuotiaana ja nyt vähän päälle 30. Jonkin verran on kokemusta näistä kansainvälisistä pelistä, mutta Saksan Bundesliigassa pääosin tuominnut. Romania kokoonpano. 4-5-1 ryhmitys on tähän merkattu ja on hyvin odotettava, että Romania tänään puolustaa aika syvällä ja se käy selviytymistaistelua siitä, pystyykö se pitämään oman maalinsa miten pitkään puhtaana. Viimeksi kun Kypros Cupissa Suomi ja Romania kohtasivat, niin kyllä siellä oli välillä kuudenkin alakerta Romanialla. Että nyt on Suomi, niin kuin tuossa Ria Ölin kertoi haastattelussa aikaisemmin ennen peliä, että hän on tai nyt on treenattu sen viimeisen linjan murtamista ja se on se, mihin Suomi on treeneissä keskittynyt, se yksi treeni, minkä he pystyivät niin kuin taktisesti joukkueena vetämään. Ja varmaan just tämä tulee tarpeeseen ja se, että miten pystytään vähillä kosketuksilla myös liikuttamaan, koska maalin edessä tulee olemaan tänään todennäköisesti Romanian maalin edessä hässäkkä. Joo, siellä sitä trafiikkia riittää. Kun peli käynnistyy, niin katsotaan vähän tästä sitten kuvaruudusta, miten nihkeältä se nurmi vaikuttaa, koska kyllähän Romaniakin nurmi ei siis ole missään erityisen hyvässä kunnossa. Siellä pari päivää sitten on
miehet käyneet pelaamaan tallomassa Nurmen siihen kuntoon, että se ei missään nimessä ole ihan parhaimmillaan. Tai siellä olisiko on Dinamo Bukarestin peli, joka siellä pelattiin viikonloppuna. Olisiko mennyt toisinpäin, että olisi miesten Nations? Epäilen. Olisiko käynyt naiset kaksi päivää ennenpäin? En tiedä. Joo, mutta 4 päivää sitten siis oli peli ja Cesarkin sitä pahoitteli siis, että ei ole ihan parassa mahdollisessa kunnossa. Ja kun sitä ei siis ole kasteltu ihan kunnolla, ei sellaiseksi niin, että se pallo liukui siinä hyvin, vaan se on vähän semmoinen nihkeä nahkea, niin katsotaan, miten nopeasti Suomi pääsee sinuiksi tuon alustan kanssa. Voi kuulostaa taas selittelyltä, mutta on sillä vaikutus. Ja mistä sitä tietää, että on ollut Romanian joukkueen toive, että näin tehdään? Niin, on sekin mahdollista. Marko Saloranta rauhallisen näköisenä. Isoja muutoksia ei ole tehnyt. Toki, jos ei niitä isoja muutoksia ole monta, niin onhan tuo maalivahdin vaihto. Se on iso päätös Suomen joukkueelta. Tästä saadaan käyntiin Romanian ja Suomen välinen kansainliigan ottelu. Kuikka nostaa palloa ylös. Koivisto ei lähde tähän palloon. Summanen prässäämään, antamaan painetta Geredille. Hyvin Karp kääntää laitaan. Rosier saa muutama vähän kokemattomampi pelaaja Romanian joukkueessa. Muun muassa 21 Genoveva Rosier. Ei ole hirveän montaa maaottelua taustalla. Ja tämän lisäksi myös topparina Antonia Bratu, 18-vuotias. Ainakin merkitty toppariksi, siis katsotaan pitääkö tuo paikkansa sitten tuo ryhmitys ihan kentälläkin. Koivisto nostaa laitaa pitkin, Selström jatkaa. Pallo päätyy romanialaisille. Melucha lähtee nyt häiritsemään ja siinä Nyströmin syöttö. Se on sellainen pikku houkuttelu. Ei tule suurta hätää Kuikalle. Nyströmkin pelasi tosi vahvan ottelun Slovakiaa vastaan. Pelin avaaminen oli erinomaista. Nyt ottaa Romania suht ylhäältä kiinni. Suomi pääsee prässin alta pois. Sen jälkeen Kosola pystyyn ja Rantala juoksee perään Selström maalille. Taustalta tulee myös Peukkurinen. Rantala odottelee, sen jälkeen matala syöttö Peukkurisen juoksulinjalle. Hyvin puolustaa kuitenkin Bortan. Hyvin lukki Suomi tuon tilanteen, että Romania alus lähtee prässää korkealta ja pakka ylhäällä, niin silloin selustaa. Ja erittäin hyvin hankittu kulma ja lähellä oli tehdä maali. Ja kun Jutta Rantala on tuota vastuuta saanut, niin näissä Suomen kulmapotkuissa on ollut ihan erilainen vaara. Sekä oikealla että vasurilla pystyy Rantala antamaan erinomaisia palloja. Nyt pelataan lyhyenä Rantalalle ja Rantala tällä. Se menee kuitenkin selvästi ohi maalin, mutta hyvä vähän variaatiota ja pitää Romania puolustus varpaillaan. Nyt sitten mielenkiintoinen, pelaako Romania nämä pitkillä vai avaako lyhyellä. Kroatia vastaan pyrki pääsääntöisesti avaamaan lyhyellä. Vähän siinä oli sellaista, että ryhmitys ja pelaajien asennot olivat kyllä aika päin prinkkalaa ja se lyhyellä avaaminen ei silloin välttämättä ole paras tapa. Suomi oli Slovakiaa vastaan kyllä tosi hyvä tuossa heidän korkeassa prässissä ja muuta. Että kyllä Romanian kannattaa nyt miettiä monta kertaa, että mikä on se paras, jos Suomelta meinaa pisteitä ottaa. Pikkujämsä alaspäin Nyströmille. Kuikka. Peukkurinen pudonnut alemmas. Ja Koivisto kiittää laitaa pitkin. Pikkujämsä on myös kaventanut siihen keskustaan ja Kosola tuo vasemmalta tuon leveyden tuo. Nyström erinomainen syöttö ja Öling saa hankalasti pompanneen pallon haltuunsa. Aika paljon revitään ja vapaa potku. Geren rikkoo Ria Ölingiä. Tämä on Suomen pelaamisessa nyt hieno nähdä, että on Öling, jolla on hyvä pelin ymmärtäminen ja Eva Nyström, joka on hyvä pallollinen toppari, niin kun Ria pystyy liikkuun poispäin pallosta ja Nyström on se pelaaja, joka pystyy näitä diagonaalisyöttejä, tuommoisia hyviä kovia syöttejä maata pitkin antaa tuohon linjan eteen, niin he varmasti tulee kombinoimaan enemmänkin keskenään tässä pelissä. Romania ei ole ihan täysin lähtenyt pakittelemaan. Muutaman kerran on pakka ollut ylempänä, eikä ihan siinä pelkästään oman rangaistusalueen liepeillä. Nyt Rantala vapaa potku.
Se jää kuitenkin keskikenttä pelaaja Jorda Kjusin päähän. Ölingin keskitys. Jorda Kjusin osuu tuokin. Jorda Kjusi vääntää hyvin Kosolaa vastaan. Ja tuomarin mielestä Kosola myös rikkoo. Tätä Romania tulee varmasti tänään hakemaan. Joka ikinen kerta, kun peli on poikki ja heillä on vähän ottaa aikaa tuolla maassa, niin se jokainen sekunti otetaan ja haluaa rikkoa Suomelta kaikki se peliflow, että Suomi ei pääse peliä pyörittämään. Joo, ja sen ehdottomasti saakin tehdä, ja se on ihan varmasti yksi Romanian aseista tänään. Saada rikottua se Suomen peli, hyvä flow ja hyvä rytmi. Pitkällä avaa nuori Antonia Bratu. Nyström. Ei saa nyt kunnolla puskettua palloa pois. Karp kääntää maalille. Tammisen käsiin kuitenkin, mutta ensimmäinen hätyyttely kuitenkin Romanialta. Peukkurinen. Peukkurinen pelaa Rantalalle juoksuun. Jonkin verran siinä on selkäpuolella Romanian pelaajista Göder. Ja Romanian heitolla jatketaan. Näistä alkuotteista huomaa heti sen, että kun Suomella on varmasti tiedossa, että Romania haluaa tehdä hyvin katkonaisen ja rikkonaisen tästä pelistä. Niin kuin Jonne Kunnas ja Ria Öling ennen peliä puhuu, että Suomella on hirveän tärkeä pitää tempoa, että niistä tehdään mahdollisimman lyhyitä niistä ajoista, mitä Romania pystyy rikkoa. Ja tuossa nähtiin, Tamminen nappaa pallo, niin saman tien mennään ja Romania pakkataan sylhällä, niin pyritään nopeasti selustamaan. Ja kyllä mun mielestä Suomi on aloittanut tämän pelin niin, miten he oli suunnitellut, että pitää tempoa. Öling pelaa siihen Kosolalle, vähän pomppiva on syöttöä. Kosola ei siitä saa hallitusti syötettyä omille. Kosola vastaa Melucha ja ei pysty Kosola pitämään palloa rajojen sisäpuolella. Kaksi maalia siis Kosolalle Slovakiaa vastaan. Siirto kesken kauden Häkkeniin ja ihan pelkästään jo se, mikä ero Kosolassa on, kun kansallisliigassa Damallsvenskanissa nyt pelannut se puolitoista kautta, niin jotenkin on vielä jäntevöitynyt entisestä ja oli ehkä vielä nuorempana sellainen aika helposti sivuun siirrettävä, mutta ei ole sitä enää. Kyllä se varmaan ne vastustajatkin vaikuttaa, että Suomessa on niin hirmu nuori ylipäätään se sarja, niin ei ne vastustajatkaan ole aina niin kovia, että Kosolla saattoi olla Suomessa ihan kova, mutta Ruotsissa niin musta tuntuu, että se on pysyttävä pystyssä ja hän on kyllä kehittynyt hienosti siellä ollessa. Vähän takelleen käynnistyy Kosolan peli. Slovakia vastaa siis koko ajan vaarallinen. Kahden maalin lisäksi esiintyi muutenkin edukseen. Suomella siis loukkaantumistilanne suht ok. Olga Ahtinen siis pientä lihaskireyttä ja sen takia sivussa. Adelina Engman loukkaantumisen takia kokonaan sivussa. Mutta muuten käytännössä parhaalla kokoonpanolla Suomi näihin peleihin on päässyt. Kuinka? Peukkurinen. Hyvin löytyy Öling ja Ölingiltä erinomainen ensimmäinen kosketus, ajatus pelata pystyyn. Rantalalle oli oiva. Romania puolustus katkoo. Selström. Maali numero 56 Slovakiaa vastaan. Summasen syöttö ei tavoita Peukkurista. Nyt pitäisi saada prässi palloon. Bortan levittää, mutta pikkujämsä on tilanteen tasalla. Kyllähän tuo pallo on koko ajan, se vähän elää ja pomppii, mutta ihan suht hyvin siinä pystyy pelaamaan, ainakin kuvan välityksellä näin voi sanoa. Nyt tulee pikkujämsältä erinomainen keskitys, Cesar torjuu upeasti ja sen jälkeen vielä pallo tolppaan. Nyt on lähellä Suomen maali, se näytti jo siltä, että jälleen ennätyskirjat menevät uusiksi, kun Selströmille tulee maali numero 57, mutta Cesarilta hieno torjunta. Ja kyllä on Linda Selströmillä, vaikka aina puhutaan hänen nopeudesta, niin kyllä on myös hyvin meritoitunut pääpelaajana. Ja taas nähdään ja mietityttää vaan, että sitten kun Linda ei enää pelaa, niin kuka on Suomelta tämä, joka menee näihin palloihin? Erinomainen on myös Elli Pikkujämsän keskitys ja tuo Selströmin liike. Hän on vasemman laitapuolustajan vieressä siellä Taimaisen topparin selkäpuolella. Sinne juoksu ja keskitys täydellinen. Kyllä tuo Selströmin liikekin tuossa keskityksessä, niin se on selittää paljon sitä, että miksi niitä maaleja on tullut uralla niin paljon. Kyllä sieltä topparin selän takaa, kun tulee, niin vaikea siinä on topparin koko ajan pää kääntyä, kun peli on käynnissä. Markus Aloranta näyttää, että
myllytetään vaan. Summanen hiukan koputtelee Melucha jaloille. Peli saa jatkua. Kosola. Ja Kosola lähtee haastamaan. Ei pääse ohi, mutta irtopallossa ensimmäisenä Elli Pikkujämsä. Pikkujämsän syöttö karkaa päädystä yli. Tämä on mikä on mun mielestä Suomen pelissä muuttunut aikaisempaan verrattuna, niin vaikka Kosola haastaa ja menettää, niin Pikkujämsän tuki on niin lähellä. Pelaajien etäisyydet on tällä hetkellä niin paljon lähempänä toisiaan, että siinä on prässi saman tien. Ja se mahdollistaa tämän nykyisen pelitavan, että pystytään nostamaan noin paljon pelaajia ylös, koska se on niin paljon helpompi voittaa pallo saman tien takaisin, koska siellä on kaikki ylhäällä. Aiemmin Suomi hyökkäsi niin nopeasti, että se oli melkein fysikaalinen mahdottomuus, että siinä mitään vastaprässiä oltaisiin voitu käynnistää. Pikkujämsä. Watafu hyvin laittaa Melucalle. Melucha kääntää keskustaan. Emma Koivisto pääsee ensimmäisenä palloon. Watafu. Vortan. Vortanhan pelasi muutama vuosi sitten Kupsissa myös. Reilut 10 peliä kansallisessa liigassa. Ei nyt välttämättä ollut mikään tähtikategorian pelaaja. Ihan sellainen peruspelaaja Suomen liigaan. Jonkinlainen rumpuryhmäkin on paikalle saapunut pitämään Mekkala. Harkulde Triumph siis. Ottelun stadion, vanhan stadionin päälle rakennettu uusi stadion. Tästä viime vuonna tästä tuli Romanian naisten maajoukkueen kotipesä. Ja kenttä on tehdä pienet tenät, mutta Emma Peukkurinen ehtii pitämään syötön pelissä ja näin ei tule sellaista taas katkoa, mitä Romania olisi varmasti toivonut. Kosola. Nyström. Sen verran ahdistettuna Nyström, että ei saa syöttöä omille, mutta hakkii myös vapaapotkun. Ja nopeasti pallo peliin. Suomi on roolittanut nyt hyvin pelaajia. Emma Peukkurinen, joka aloitti tuolla, tai puolustusmuodossaan tuo oikea laita keskikenttä, niin tulee tuohon tippuu kolmanneksi toppareiden kanssa pelin avausvaiheessa. Ja hän on pallollisesti hyvä pelaaja ja se mahdollistaa sen, että Koivisto pystyy nousemaan tuolla oikeita laitaa pitkin ja Kosola taas pitää sitten tuolla vasemmalla leveyden. Ja musta tuntuu, että Suomi on nyt saanut laitoihin sellaiset pelaajat, kenen siellä kuuluukin olla ja peli avaa ne pelaajat, jotka on pallollisesti hyvin. Ja hyvin purkaa Suomi prässin, saa vaihdettua painopisteen Nyströmille. Summanen. Rantala tulee hyökkään paikalta vastaan ja kivasti Suomi liikuttaa nyt palloa ja samalla liikuttaa myös tuota Romanian muotoa. Summanen, siinä puhkova syöttö ja se päätyy sinne Öhlingille. Säke Pikkujämsä. Peukkurinen. Suomi hivuttautuu lähemmäs ja lähemmäs. Erinomainen syöttö Peukkuriselta Koivistolle. Koivisto maalin eteen. Erinomainen hyökkäys, mutta viimeinen silaus epäonnistuu aika täysin. Siinä oli mahko päästään vielä Selströmille tosta. Olisi antanut mennä. No ei. Ria Öhling, loistava jalkapalloilija. Ehkä se yksi ominaisuus, mitä jos saisi toivoa, niin Öhling voisi olla vähän parempi maalintekijä. Voisi olla parempi pallon laukoja ihan puhtaasti. Joo, et yleensä kymppipaikan pelaaja niin on hyvä, jos on se ominaisuus. Varsinkin tämmöisiä vastustajia vastaan, jotka vetäytyy, niin siinä vaiheessa pystyisi alkaa 25-20 itse laukoja tekemään maaliin. Nopeasti jälleen pallo peliin. Kyllä tässä nähdään, että sitä on korostettu, että näissä rajaheitoissa ei kuhnailla, ei heitä sellaisia 50-50 palloja sinne laitaa pitkin, vaan nopeasti se pallo vain käsi ja sen jälkeen peliä jatketaan. Suomi on pystynyt tässä pitämään pelin flowta yllä. Tamminen. Anna Tammisesta vähän lisää juttua sitten tauon aikana. Summanen kääntyy järkevästi eteenpäin ja sen jälkeen
Syöttö pystyy, Koivisto. Siellä on Rantala maalilla, Koivisto joutuu kurottamaan ja ei saa kunnon napakkaa terävää syöttöä maalille. Tai erinomainen syöttö siinä Evelina Summaselta ja ylipäänsä se lyhyt kuljetus. Se ja puhkoi. Se kääntyminen, miten havainnoi, että tosta välistä mä mahun kääntyä. Summanen nostaa kohti Selströmiä. Tämä pystyy Romanian puolustus hoitamaan. Ei kuitenkaan hän tyyli puhtaasti. Bratu purkaa päädystä yli ja kulmapotku Suomelle toinen tähän otteluun. Ensimmäinen pelattiin lyhyenä ja siitä Rantala pääsi yrittämään maalintekoa. Tiina-Riikka Korpelakin nosti esiin, että Cesar ei ehkä keskityspalloissa ole paras mahdollinen. Nyt se keskitys pitäisi vain saada maalille. No sinne se tulee taka-alueelle. Nyström ja pallo pilkulle, kyllä. Kuikka revitään nurin paidasta. Sieltä nousee keltainen kortti ja Suomelle rangaistuspotku. Otetaan se vastaan, jos Romanian puolustus näin hölmöilee. Ja kyllä tässä on nähty, että kun heittää vaan palloa tonne boksiin, niin Romania tekee virheitä tällä hetkellä. Ja ei yhtään huono valinta laittaa, vaikka siellä on monta romanialaista boksissa, niin katsoa mitä tapahtuu. Ja sit voi käydä näin. Tuon hidastuksen perusteella erinomainen tuomio. Ei ole helppo nähdä tällainen, mutta ihan selvä repiminen siinä oli. Ja pallo 11 metriin. Mainio tuomio Hanselika Söderiltä, saksalaistuomarilta. Ja Evelina Summanen on näitä rankkareita ampunut sisään. Saa nytkin vastuun. 11 maajoukkueen maalia Summanen on tehnyt. Söderiltä tulee lupa. Summanen ottaa ihan rauhassa. Ja Summanen laukoo varmasti alakulmaan. Cesar aavistaa oikein, mutta ei yletä millään. Ja Suomi johtaa 1-0. Evelina Summanen ei osunut Slovakiaa vastaan, mutta onhan hänkin ollut maajoukkueessa erinomaisessa maalivireessä Marko Salorannan alaisuudessa. Ja sieltä tulee tärkeä 1-0 maali. Ja Summanen on semmoinen pelaaja, kun ollaan puhuttu sitä, että kuka on se Suomen hyökkäjä, joka pystyy itsekin luomaan paikkoja tai itse tekee jotain, jos on hankalampi peli ja ei pysty Suomi niin pitkiin hyökkäyksiin. Mutta Evelina Summanen on yksi niitä pelaajia, joka pystyy itsekin keskikentältä taikoon ja vetää vähän kauempaa. Ja myös on niinku nämä mentaaliominaisuudet. Mä luulen, että Summanen on semmoinen pelaaja, että kun hän tuohon pilkulle vaikka menee, niin hän menee tekemään siihen maaliin. Että siitä hän ei kyllä sitä epäröi, että ei lähde yrittämään mitään, vaan lähtee tekemään. Ja nämä mentaaliasiat on myös hirmu tärkeitä pelaajilla. Ja no, kyllä tuosta Summasen rankkarista huokui eikä sellainen sopiva tyyneys ja itsevarmuus. Peuhkurinen siinä pyyteli vapaa potkua, ei sitä saa. Watafu. Melucha, Watafu. Nyt hyvää yhteispeliä romanialaisilta, mutta Natalia Kuikka on yhden askeleen edellä. Tämä on ehkä se, mihin Romania voi iskeä, että varsinkin kun pikkujämsä tulee tuonne keskelle välillä, niin toi Suomen vasen laita on se, mihin saattaa jäädä noita aukkoja. Ja varsinkin kun pikkujämsä joutuu monesti palaan sinne paikalle, että ei pääse puolustamaan eteenpäin, vaan on vasta palaamassa omalle tontilleen, kun vastahyökkäys tulee. Melucha katkoo pikkujämsän heiton. Sen jälkeen korkeampi pallo. Borta siinä vähän seikkailee. Hankala syöttö viereen pilkun aiheuttaneelle Rosielle ja sen jälkeen alkaakin Romania vaikeudet. Rantala haastaa, mutta siinä sulkee Göder Rantala juoksulinjan. No siinä nähtiin malliesimerkki, miten otetaan vauhti pois pelaajalta. Et kroppa, pallo ja pelaajan väliin, niin ei tarvitse lähteä juoksemaan kilpaa. Rosie. Gered. Suomi antaa koko ajan painetta pallolliselle. Ei tässä Romanialla ole aikaa hengähtää. Nyt Karp prässäämään Tammista, mutta Tammisella on useampi hyvä syöttösuunta. Tammisesta näkyy sinne rauhallisuus nyt. Että kyllä mä luulen, että hänkin on tullut ihan tosissaan taisteleen tällä hetkellä tuosta pelaavan maalivahdin paikasta. Ja hänellä menee niin hyvin Hammarbyssä ja siellä on niin hyvä flow ja niin loistava yleisö ja tuki ja kaikki. Viime kaudella jo eniten nolla peliä Damals
Damalsvenskanissa tällä kaudella sama meininki jatkunut. Hammarby siellä kärjessä maalieron turvin. Ja juuri nämä seurat ovat sellaisia, mihin on suomalaisen hyvä mennä. Tamminen pelaa nyt Hammarbyssä, niin pelaa myös Eva Nyström ja molemmilla iso rooli siellä. Rosier keskustaa, mutta ei löydä omia. Jordan Chiusi. Peukkurinen. Ja jälleen Suomi pystyy tuon Romanian pressin purkamaan. Suomalainen katsoo, että onko vaihtoehtoa lähteä pystyyn. Ja sen verran paljon siellä on keltapaitoja vastassa, että pidemmän pallonhallinnan kautta Suomi haluaa hyökätä. Nythän ei ole Suomella mikään sellainen paniikki, että pitää nyt vain takoa lisää ja lisää ja lisää. Edelleenkin on tärkeää, että se oma peli-identiteetti säilyy. Monipuolisesti pystyy Suomi hyökkäämään Slovakiaa vastaan ja sama on ollut taistettavissa myös tänään. Kosola. Ei pääse Kosola ohi pallon kanssa. Kun tätä kansojen liigan B-liigaa katsoo, niin Suomihan on historian valossa selvästi menestyneen maa tässä B-liigassa. Muista maista vain Irlanti, Pohjois-Irlanti ja Ukraina on selvinnyt aiemmin arvokisoihin ja kaikki olleet kisoissa vain kerran. Suomi on ollut EM-kisoissa mukana 4 kertaa, joten tuotakin tilastoa miettien Suomi on lähtökohtaisesti tässä B-liigassa se, jos ei kovin, niin ainakin melkein kovin maa. Ja tällä hetkellä Suomihan on erinomaisessa vireessä. Ainoastaan Skotlantia vastaan tuli se 1-2 tappio. Ja se, missä Suomi on kehittynyt nyt viime aikoina, on just se, mitä tässäkin pelissä on nähty jo useamman kerran. Että kun riistetään, niin pystytään liikuttamaan nopeasti pois sillä alueelta, mistä on riistetty. Ja se antaa sen pelirauhan ja sen pallonhallintarauhan, mikä Suomella tällä hetkellä on. Ja nyt vaan pelaajat hyvissä arjissa. Ja hyvin tulee jälleen Koivisto oikealta. Tälläkin kertaa se viimeinen syöttö jää uupumaan. Mutta todella hienoa hyökkäys tämäkin on. Sinä tuet lähellä Koiviston liikelaidasta. Se on täydellisesti ajoitettu. Ja nopeasti. Pelataan ykkösellä silloin, kun on ahdasta, niin liikutetaan niin nopeasti palloa. Ja se antaa taas Koivistolle ton ajan tulla nousta ylös. Ja Suomi käyttää ne pari syöttöä. Ei lähdetä syöttämään liian kaukaa. Saadaan jo Romania prässäämään ja silloin muodostuu niitä tiloja, kun he joutuu irtoon muodosta. Ja tää on kyllä, Suomi on mun mielestä hyvin käyttää näitä pelaajia, ketä tällä hetkellä on, niin hyvissä rooleissa. Mä luulen, että nämä pelaajat, joka ikinen heistä nauttii tällä hetkellä siitä roolissa, missä he tässä joukkueessa pelaa. Sinne yrittää jatkaa Melucha Karpille. Kuikalla pieniä vaikeuksia, Karp riistää. Sveitsin liigassa Karp pelaa, ei tule siitä vaparia. Ja Karp vähän ihmettelee, että jaloille kyllä tultiin, mutta peli jatkuu. Romania vetäytyy keskialueen tuntumaan. Koivisto. Nyström. Veikkaan, että Kuikainen Nyströmin on tässä on mukava pelata. Ehkä vielä enemmän saisi Romania pelaajia yksittäisiä irrota prässiin, mutta kun ei suurta painetta ole topparille, niin aika nautiskelu se saa välillä olla. Rantala yrittää pelata laitaan Selströmille. Peukkurisen kanssa syöttö ei mene perille. Kourallisen pelejä siis Christian Dulce pelasi Romanian maajoukkuessa, joutui lopettamaan ammattilaisuransa synnynnäisen sydänvian vuoksi. Parikymmentä vuotta sitten käynnistyi valmennusura ja pari vuotta ollut Romanian naisten maajoukkueen päävalmentajana. Koivisto tulee vähän myöhässä jaloille Bortania. Siinä oli kuvissa Salorannan takana Suomen naisten maajoukkueen erinomainen huoltaja, Pia Karun. On ollut suht pitkään mukana.
siinä on kyllä henkilö, joka laittaa sydämensä likoon joukkueelle. Heillä on kaikki hyvin. No, huoltajien rooli, se on joukkueessa aina tuiki tärkeä. Ja se on todellakin sitä näkymätöntä työtä. Kosola suojaa pallon yli. Nopeasti pikkujämselle, vaikka siitä Karp hiukan prässää. Öling ei osu palloon ollenkaan. Bortan. Vatafu. Hyvä nosto siihen Rochielle, mutta Rochien kosketus on kova. Öling. Ja nyt oli Suomella mahdollisuus iskeä vastaan ja sitä pyritään käyttämään. Selström. Syöttö pystyyn Kosolalle, mutta Antonia Bratu katkoo. Siellä on katsomokin mukana, että pelataan aikaa. Heitetään pallo takaisin kentälle. Hyvältä tämä Suomen kannalta näytti alusta asti, mutta toki se 1-0 maali. Se ihan varmasti teki vielä helpommaksi, koska se on aina se 0-0 tilanne. Ja sitten jos sitä avausmaalia ei tule, niin aina siinä vähän väkisinkin sellainen alitainta kasvaa semmoinen pieni paine. No nyt on Rantalalla paikka 2-0, mutta sieltä pääsee Köder katkomaan Suomelle kulmapotku. Mut se, mitä mun mielestä Suomi on tehnyt niin hyvin, että pelataan tuohon linja eteen, tuohon kymppialueelle, niin siinä kyllä se, mitä Öling lupaili ennen peliä, että siinä liikutetaan palloa nopeasti, niin tänään on nähty monta syöttöä, että pallo liikkuu siinä kohtaa nopeasti ja se enteilisi sitä, että maaleja tänään varmaan nähdään. Nyt on vain Selström siellä Cesarin edessä, muu Suomen joukkue siellä boksin rajan tuntumassa. Rantalan kulmapotku, se pelataan sinne suoraan maalille ja Selström pääsee puskemaan. Siinä osoitus, että Linda Selström on myös armoitettu pääpelaaja. No ja Linda tekee tuon hyvin, että vaikka rooli on olla tuossa maalivahi esteenä, ja varmaan tulee tuo kulma vähän liian lähelle, mihin oltiin ajateltu, koska tuolla niin moni juoksi omille alueilleen. Mutta Linda pystyy myös osallistumaan peliin siitä, että hän ei vaan, niin kuin nähtiin ensimmäisessä pelissä tuossa Slovakiaan vastaan ensimmäinen maali, niin hän osallistuu myös siihen hyökkäykseen, että ei vaan tyydy ottaa maalivahtia pois. Pitkällä avaa maalipotkun Romania. Tai sanotaan, että ei se kovin pitkä ollut. Turhan matala oli lentorata, mutta joka tapauksessa nyt on luovuttu siitä, mitä ottelun alussa haettiin. Eli lyhyellä maalipotkulla Kroatia vastaan se vielä onnistui ja luonnistui ainakin jotenkuten, mutta tuon Suomen prässin alla ei. Kosola. Selström pystyyn. Hän nyt pitää kiirettä Bratulla. Selström keskitys maalille ja se aiheuttaa suurta painetta sinne Romanian maalille, mutta ei pääse kukaan sinipaita tuikkaamaan. Tämä on hyvä, mitä Suomi tekee. Pystyy varjoimaan tuota peliä. Taas kun yritti Romania prässätä vähän niin kuin korkea prässi, mutta sitten ei ollutkaan porukka mukana ja sitten oltiinkin hetki hukassa, niin silloin Suomi menee nopeasti. Silloin hyökätään nopeasti ja sitten taas kun Romania tiputtanut pakan, niin pyritään menee puolelta toiselle. Ja tämä kertoo siitä, mistä Salorannassa kunnassa on luvaillut, että nähdään monipuolisempaa jalkapalloa, niin mun mielestä tässä on koko aika siitä näyttöjä. Ja myös esimerkiksi rajaheitot, niitä Suomelle on tullut aika paljon ja yhtään palloa ei ole mielestäni vielä menetetty niistä. Ja kun peleissä keskimäärin se 15 minuuttia menee niihin rajaheittoon, niin se joukko, joka pystyy pitämään pallon omilla, niin se on yleensä se, joka myös kontrolloi peliä. Toki sen muutkin asiat vaikuttavat, mutta kyllä noissa rajaheitoissakin on valtava ero näiden joukkueiden välillä. Kosola. Ja löysä on Kosolan syöttö. Ei ehdi Melucha tuon pystypalloon. Ja nopeasti jälleen rajaheitosta alaspäin Nyströmille. Kuikka. Peukkurinen. Vastaan tulee Rantala. No ja niitä hetkiä, kun pääsi Summasen kanssa kautta kääntää puolta. Et Rantala ehkä vähän liikaa tulee vastaan ja sitten menee se syöttösuunta tuohon keskikentälle ja joudutaan pelaamaan toppareiden kautta.
Summanen menettää, mutta riistää takaisin ja peli saa jatkoa. Jälleen Koivisto nousussa. Tuleeko nyt sitten laatua tähän syöttöön? Ensimmäinen yritys. Katkotaan Koivisto uudestaan. Siihenkin vielä romanialaiset pääsevät väliin keskikentällä edessä. Jorra Kiusi. Kurinalaisesti tulee Romania vielä puolustamaan omaa boksia, että on vielä ylivoima joka kerta, kun Suomi on päässyt noihin hyökkäyksiin laidoista. Enemmän on Suomi tältä oikean laidan kautta päässyt puhkomaan ja murtautumaan, vielä kun Koivisto saa sen viimeisen syötön osumaan kohdilleen. Niin verkko heiluu. Romanialla rajaheitto ja Suomi ottaa prässin ylös. Rajaheitot myös jalkapallossa se paras hetki pallon riistämiseen. Ja sitä tässä Suomi käyttää. Ne laitaa pitkin heitetään ja nopeasti Romania tuon pallon menettää. Nyström. Ja erinomaisesti pallo tulee sinne Koivistolle laitaan. Öling pyytää. Koivisto lähtee leikkaamaan itse keskustaan. Summanen. Peukkurinen. Summanen. Öling jatkaa ulkosyrjällä ja nyt sinne jää Summanen kentän pintaan makaamaan. Koivisto keskitys maalille. Rantala tällä kertaa osuu palloon, mutta jälleen reippaasti ohi. Mutta mikä on Eveliina Summasen tilanne? Nousee sieltä ylös. Hyvä niin. Cesar näyttää, että ei pelata lyhyellä, vaan pitkänä avataan. Tai ainakin pyritään avaamaan pitkänä. Tyngäksi ja tälläkin kertaa ja näin siinä käy, että ei mene montakaan sekuntia, kun Suomi on jo Romanian boksin lähettyvillä. Tämä Romania selvittää. Karp. Ja aika tuollainen toivoton nosto vain. Kyllä Romanian pallollinen pelaaminen, no ei sitä oikein ole. Ei noin Kosolla haastatkaan ei ole tänään onnistunut, että oli niin loistava peli Slovakia vastaan ja varmasti se tekonurmi omaa asiansa, että pallo rullaa siinä kivasti mukana, mutta tänään ei ole mennyt ja vähän sen tyylinen pelaaja, että tulee joko huippupeli tai sitten tulee, jos ei onnistu, niin vähän, että se on vähän joko tai. Rogier vastaa Koivisto. Suomen heitolla jatketaan. Katsotaan, onko näihin sitten kehitetty jotain, jolla pallo pystytään pitämään omilla. Ainakin pieni ristinjuoksu ja sen jälkeen boksiin Rantalalle. Ja Rantala kaatuu. Siinä on jonkin verran selkäpuolella Borttan Romanian pelaajista. Ei kuitenkaan toista rankkaria ja jatkotilanteesta ja nyt, Romanian vapari. Nyt pelas Rantala erinomaisesti tänne. Et ei lähde palloa vastaan, vaan suojaa pitää ton. Ja sit vois se rankkarikin saada, kun boksissa pysyy ja pitää itsensä, niin ehkä joku toinen olisi voinut antaa, mutta se, ettei lähde juokseen palloa vastaan, vaan pitää vastustajan siellä. Ja silloin, kun Suomi tekee tämän ristiliikkeen siinä edessä, niin on tilaa pelata, tiputtaa jommalle kummalle. Tai hankkia se jopa pilkku, kun pysyy tuolla boksissa. No kyllä siinä aika riskirajoilla Borttan pelasi. Voikaan sanoa, että sellainen, mistä nyt joku tuomari olisi jopa rankkarin voinut antaa, mutta toisaalta ei se nyt suuri vääryys ollut, ettei sitä tullut. Mutta joka tapauksessa se perinteinen ainakin antoi mahdollisuuden viheltää. Romania prässää taas vähän ylempää ja Peukkurinen löytää hyvän syöttösuunnan Rantalalle. Öllingin syöttö karkaa Göderille. Göder vastaakin, mutta siihen suoraan kanssapelaajan kasvoihin.
siinä. Dulce heittää pallon niin, ettei Koivisto pääse jatkamaan nopeasti. Taisi puskees. Joo. Summanen joutuu peukkurinen kurottamaan liikaa Summasen syöttöön. Nyt ei ole nähty Suomelta sitä, mitä alussa mainostin, että Suomi niin hyvin pelaa niistä ahtaista tiloista pois. Niin nyt on menty hetki, että pelataan samaa kaistaa. Silloin on vaikeaa ja ahdasta, kun tänne samaan tulla. Et aina kun Suomi pääsee purkaan tuon prässin, niin silloin on rauha ja silloin saadaan kontrolloitua hyökkäyksiä. Ja nyt ihan järkevästi, kun ei sitä päästä tuolla ylempänä vaihtamaan sitä puolta, niin mennään sitten tuonne alas asti. Otetaan ikään kuin uudet vauhdit hyökkäyksiä. No ja houkuttelee Romania, koska se on toiminut myös Suomelle, että kun Romania tulee vähän ylös, niin sitten kun murretaan tämä ensimmäinen prässi, niin sitten mennäänkin nopeasti. Sitten on tilaa selustassa. Puikka. Ja siellä on, kuten nähdään, niin ihan valtavasti tilaa puolustuksen edessä. Kosola. Kosola vasurilla. Ilmeisesti laukaus, mutta vähän sellainen puolittainen oli tuokin. Mutta erinomaisesti, juuri niin kuin Maiju sanoi, Suomi pelaa alas, houkuttelee Romania pois kuoresta ja sitten mennään. Ja nyt kävi niin, että Romania alin linja tippui, mutta keskikenttä ei tippunut mukana. Ja tämä oli Kuikalta ihana syöttö tuohon. Nyt nähtiin, että nyt se tila tuli linjojen väliin. Taas Ria Öling, missä hän on parhaimmillaan Lukeen peliä sijoittuun kentällä. Ja siihen, missä on tila ja kaunis syöttö. Tuokin juttelimme puhelimessa tänään ja nostit sen, että Ria Öling, miten hän pallottomana esimerkiksi liikkuu, niin sehän on aika sellainen asia, mitä ei aina huomaa. Ja siinähän Öling on ihan mestari. Ja varsinkin siinä, että silloin kun hän ei saa palloa, niin minkälaisia tiloja hän on muodostanut toisille. Ja nytkin on nähty tänään jo useamman kerran, että Öling juoksee tuosta keskialueelta pois ja jättää Rantalalle hirveän ison tilan tuohon linjojen väliin. Mutta Suomi ei ole saanut siihen sit toimitettua palloa, mutta Öling mahdollistaa se. Vajaa 10 minuuttia varsinaista peliä, joka on jäljellä ensimmäisellä puoliskolla. Suomi johtaa Evelina Summasen maalilla 1-0. Rankkarista syntyy siis tuo Suomen avausmaali. Summanen tulee kiire ja Romania riistää. Pikku jämsaa siinä lähettyvillä ja nappaa pallon tylysti takaisin Suomelle. Taas kroppa vastustaja pallon väliin. Ei ole hätää sen jälkeen. Kosola. Pikkujämsä. Summanen. Nyt on aika tiivis tuo Romanian muoto ja siihen keskustaan ei päästä pelaamaan. Pikkujämsä siinä vedetään kentän pintaan. Peli saa jatkua. Tänään on ollut sellainen suht salliva linja. Mutta kyllä, kehun silti edelleen tuomari Söderin. Miten hän näki sen rankkarin? Se oli kuitenkin paikka, mikä aika usein sitä ei välttämättä näe. Olihan se selkeä. Oli, mutta aika usein käy niin, että niistä ei tule rankkareja, vaikka noikin selvä repiminen tapahtui. Mutta Söder ei empinyt. Nyström. Kosola pystyy, mutta pallo ei koskaan Kosolalle asti päädy. Kuikka. Peukkurinen. Nyt kun et tiloja, niin tarvitsisi vähän tempoa, pallon tempoa puolelta toiselle, niin sitten alkaa syntyä väkisin Romania tuohon keskikenttään aukkoja. Summanen hyvin löytää Öhlingin ja näissä Öhling on haka. Idea Rantalalle oli loistava, pallo pysyy vielä hetken aikaa rajojen sisäpuolella, mutta maalipotkulla jatketaan. Jos tässä mietitään sitä, että 1-0 taululla Suomi hallitsee pelin kuvaa aika täydellisesti. Ehkä niitä huippumaalipaikkoja on silti valitettavan vähän ja nämä viimeiset syötön, ne vaativat vielä hiomista. Joo, ja ehkä tuo 1-1 pelaaminen ei ole tänään ollut. Sitten kuitenkaan Kosola ei ole niissä onnistunut. Koivisto on päässyt ohi, mutta päässyt vaan sen verran ohi, että joutuu laittaa, ei pääse takaviistoon kääntää niitä palloja. Ne päätyy aika usein siihen ensimmäiseen vastustajan, niin ehkä pitää käyttää tätä taktiikkaa, mitä äsken oli, että murtaudutaan nopeasti enemmän keskeltä. Tai sitten Kosola onnistumisia, tai sitten ehkä Kollanen haastaa. Hmm.
Penkillä Suomellakin on oivia vaihtoehtoja tähän pelin kääntämiseen. Toki pelin kuva on Suomen kannalta ihan suotuisa. Ja ihan suurempaa paniikkia ei tarvitse, vaikka nyt niitä maalipaikkoja ei ihan solkenaan ole. Niin täysin Suomen dominanssia on peli kuitenkin ollut. Nyströmin yritys sinne Rantalalle. Tällä kertaa tutkapari ei löydä toisiaan. Ja pikkujämsä sitten lähietäisyydeltä suoraan kasvoihin pallo. Taitaa olla keskikenttäpelaaja Olga Jordakiusi, joka siellä on kentän pinnassa. Ja vaikka varmasti sattuu, ja kun pikkujämsä tämmää tuosta suoraan kasvoihin, mutta varmasti ottaa Romania vielä muutama ekstra sekunnin tuossa, kun pystyy taas. Ja se on Bortan, ei Jordakiusi, joka tuon pallon saa kasvoihinsa. Bortanhan pelasi Kroatiaa vastaan topparina. On enemmän keskikenttäpelaajia tänään siinä keskikentän pohjalla. Kapteenin nauha kädessään. Suomi pelasi Kypros Cupissa Romaniaa vastaan, voitti 4-0, niin 3 näistä maalintekijöistä istuu penkillä tällä hetkellä. Siinä oli vähän kokeiluja Suomella siinä ottelussa. Franssi Kollanen Herom. Ehkä lähtökohtaisesti on Norra Heromia. Mietin, että hän nyt ei ole se tyypillisen maalintekijä. Pelejä kuitenkin se melkein 90 ja pari maalia on tullut. Sanni Franssilla niitä pelejä on myös aika paljon ja maaleja turhan vähän. Heidi Kollasella pelejä on selvästi vähemmän. Ja tällä kaudella Damalsvenskanissa Kollonen tehnyt 7 maalia ja ollut hyvässä vireessä. Polvivammasta kuntouduttua viime kaudella niitä maalisyöttöjä tuli Aimo Kasa ja tällä kaudella sitten maaleja on tullut kovaan tahtiin. Kollanen päässyt vähän omille mukavuusalueille, että aikaisemmin oli niin selkeä maalintekijä ja siirtyi Ruotsiin, niin meritoitu hyvänä maalin syöttäjänä ja nyt on taas alkanut itse heiluttaa maaliverkkoja. Niin paljonhan siinä oli Kollanen ja pikkujämsä. Kollanen antoi kulmia, vapareita ja pikkujämsä oli sitten puskemassa palloja maaliin. No nyt ei ole pikkujämsää enää siellä samassa seurassa, niin on pitänyt itse ruveta tekemään niitä maaleja. On vaan tullut peukkurisia tilalle. No, mutta peukkurisiakin vahvuudet. Ne on enemmän siellä puolustussuuntaan. No, onneksi nyt tuli Danielsson, niin jos hän sitten muutama. Öling nyt vähän alempana hakemassa palloa. Ja hyvin havaitsee peukkurisia. Sen jälkeen mennään pystyyn Selström. Juoksukilpailussa Göderin kanssa. Ja nyt tulee laatua siihen keskitykseen. Aika monta kertaa Emma Koivisto on samoilta sieltä päässyt yrittämään. Ei ole saanut tällaista. Nyt Linda Selström. Olihan tuo täydestä vauhdista ihan loistava tuo keskitys. Oi, ja tämä hyökkäys ylipäätään on erinäköinen kuin ne Koiviston hyökkäykset on ollut. Että se on paljon seisovampi tilanne. Ja kyllä tämä vaan sopii Suomelle myös tämä nopea hyökkääminen. Että ehkä tätä on, mitä Suomen pitäisi hakea enemmän. Että vaikka pidetään palloa ja pyöritetään, mutta sitten kun aletaan murtaa sitä viimeistä linjaa, niin se tapahtuisikin nopeasti. Summanen voittaa ykköspallon. Jordakiusi hankkii vapari Romanialle. Anna Tamminen ei ole Suomen maalilla varmasti ollut kylmissään. Miltei 30 astetta siis Bukarestissa lämpö. Mutta ei ole Tammisen tarvinnut juurikaan peliin puuttua. Muutamia pallokosketuksia tullut. Ei ensimmäistäkään kunnon torjuntaa. No nyt Koivisto eteenpäin. Selström. Ja Selström saa käännettyä keskustaa Summaselle. Öling. Nyt pelaa yhdellä kosketuksella Suomi useamman syötön. Vähän siinä Nurmi tekee tenät. Mutta olipa loistava syöttö Selströmiltä, että Öling siinä pelattavana toivottavasti oli tarkoitettu näin, että ei ekaan liikkeeseen, vaan Öling tyhjentää ja kauemmalle pelaajalle Summaselle, joka pääsee sitten kääntämään pelipainopiste. Ja kun tuossa suomalaispelaaja katsoo, niin aika paljon sinne kengän pohjiin tuijotellaan ja sieltä mutaa nypitään irti. Ja sehän oli eilenkin valmistavissa harjoituksissa ongelmana, että tällainen savipohjainen ilmeisesti, näin Marko Saloranta sanoi, tuo alusta ja
sitä takertuu noihin nappuloihin aika lailla. On, se on kuin lenkkareilla pelaisi silloin, kun ne jää tuohon nappiksinkin. Nyt hienosti Kosola Selströmin kanssa yhteispeliä. Oli myös mainio ristipallo Kosola. Melucha iskee kiinni ja yrää Kosolan nurmen pintaan ja riistää myös pallon. Mutta näiden riistojen jälkeen Romanian keinot ovat olleet. Ei voi sanoa, että edes vähissä, vaan keinoja ei ole vielä ollut. Se on hyvin kuluttavaa juosta tuossa puolustusmuodossa koko ajan. Ja sitten pitäisi löytyä ne ekstra paukut silloin, kun voitetaan pallon. Ne tuet pitää tulla tosi nopeasti, koska Suomi tekee ton vastaprässin tällä hetkellä hyvin. Ja siihen vaaditaan taas fysiikkaa, joka siellä omassa arjessa pitäisi olla mukana joka päivä, että siihen sitten tässä pelissä pystyy. Siinä muutaman syötön Romania sai omille hyökkäysalueella. Mutta aika lyhyeen päättyy se ilo. Koivisto. Peukkurinen. Hankala syöttö ja siitä Koivisto hankkii rajaheiton. 2 minuuttia pelataan vähintään lisäaikaa. Ja juuri kun Maiju Ruotsalainenkin sanoi, niin ehkä niitä nopeita hyökkäyksiä kaivattaisiin. Ja nythän Suomi pääsee pelaamaan ihan mukavuusalueella, mutta ehkä sellaisen yksi vaihde ainakin enemmän vielä silmään. Ihan intensiteettiltään tähän peliin, niin se varmasti auttaisi vielä lisää. Ehkä se lähtisi tästä stoppareiden toiminnasta just, että uskaltaisi haastaa, että saadaan joku pelaaja vapaaksi. Kuikka, Nyström, vielä vähän, kuljettakaa toi tyhjä tila pois, irrottakaa joku, jolloin Suomi saa helpon syötön omille. Koivisto on sitä mieltä, että se ottaa romanialaisen, mutta avustava ei tätä näe, eikä myöskään Angelika Söder, joten maalipotkulla jatketaan. Mutta kyllä Koivisto oli hyvin vakuuttunut siitä, että tuo syöttö otti vielä romanialaiseen. Koivisto on sen oloneen henkilö, että jos hän jotain sanoo, niin se on todennäköisesti totuus. Joo, ei ole sellainen joka kerta, kun pallo menee yli, niin käsi pystyn, että meidän heitto tai jotain vastaavaa. Joo, ei ole mikään valehtelija perikuva kyllä ei. En missään tapauksessa. Nyt tulee vahvasti Antonia Bratu pääpalloon. Kujämsä. Nyström, Kuikka. Peukkurinen. Summanen. Aika paljon tässä syöttelemällä Suomi tuota muotoa yrittää liikuttaa. Yhden kerran Summanen otti hienosti haltuun, kuljetti ja heti aukesi tilaa. Siihen päättyy ensimmäinen 45-minuuttinen. Suomi johtaa 1-0 Evelina Summasen maalilla. Rankkarista tuo maali. Ihan Suomen hallussa tämä ottelu on. Silti taululla vain 1-0. Kyllä Romania pitää paljon muuttaa, mutta ehkä tässä vielä toivoisi, että kyllä Suomikin parempaa pystyy. Suomi pystyy nopeampaan peliin ja mä luulen, että sitä tullaan toka jaksolla näkemään, että Suomi ei ole tällä hetkellä tyytyväinen, koska nyt kun on 1-0 taulussa tai 0-1, Romania on silti päässyt vähän turhan lähelle Suomen maalia. Että kyllä se näyttää siltä, että jos näin mennään, niin he pystyy loppuminuutella sen yhden maalin sieltä taikoon. Niin kyllä Suomen pitää nyt tuohon omaan hyökkäyspeliin ehkä jopa vaihdoilla, niin saada vähän lisää energiaa. Ja kohta saadaan kuulla kommenttia sieltä Suomenkin joukkueen suunnalta. 1-0 Suomi siis johtaa Bukarestissa Romaniaa vastaan. Selostamo hiljenee hetkeksi aikaa ja Hinni jatkaa sieltä kentän laidalta. Ystävä on Suomen laadukkain ja intohimoisin jalkapalloaiheinen podcast. Uusi jakso Yle Areenassa joka tiistai. Mukana Matti Härkönen, Jussi Vainikka ja 11 ystävää, jotka elävät ja hengittävät jalkapalloa. Kuuntele 11 ystävää Yle Areenasta aina tiistaisin.
Tommi Laitila, Suomi johtaa 1-0 Eveliina Summasen maalilla. Aika Suomen hallussa oli tämä peli, mutta ehkä huippupaikat ne jäivät vähän uupumaan. Minkälaisia muutoksia hyökkäyspelejä, että saadaan enemmän maaleja Romanian verkkoon? No meidän pitää päästä vähän ylemmäs avaamaan ja tietysti siinä tota vartio keskialueella niin, ja keskikin niiden puolustuslinjan edessä, että liikuttaa palloa ja sitä kautta siellä ylätaskussa on varmasti tila. Mutta vähän ylemmäs pitää päästä, että ei ole liian pitkä matka niin, että Romania pääsee liian helpolla. Kentän kunto, se on puhuttanut aika paljon. Miten paljon se vaikutti pelisuunnitelmaan ja ollaanko tällä hetkellä, pelataanko pelisuunnitelman mukaan? No kyllä joo, pieniä asioita pystytään varmaan parantamaan sillä tavalla. Kenttä on molemmille sama, niin sillä mennään. Tähän loppuun vielä Markus Aloranta kertoi, että tietysti maalivahtivalmentajana sinä olet maalivahtivalinnan tehnyt. Tänään Anna Tamminen tolppien välissä. Miksi näin? No meillä on hyviä maalivahtia. Anna on vetänyt hyvä leiri ja niin kuin muutkin. Ja tällä kertaa päätös osui siihen, että Anna pelaa tänään. Jes, kiitos Tommi. Anna Tamminen, ei, waka, ei, Anna Tamminen, ei voi böyr, hon ei voi finska möyr. Monella helmaripelaajalla ei ole omaa chanttia, mutta Anna Tammisellapa on. Tamminen on saanut nauttia tällä kaudella monista hienoista hetkistä, kuten kesäkuussa voitetusta Ruotsin Cupin mestaruudesta. Suomalaisvahti on raivannut torjunnoillaan tiensä Hammarbyn kannattajien sydämiin. Mun mielestä meidän fanit on ihan uskomattomia. Ja mun mielestä se on huikeeta, että ne matkustaa myös vieraspeleihin. Mulla on tunnetusti aika kova ääni, mutta aika niin pelkästään ne lähimmät kuulee mun äänen. Et se on aika erilaista pelata, koska ne laulaa. Ja ne laulaa ihan sama, että ollaan me voitolla vai häviöllä vai mitä. Niin ne laulaa niin sen 90 plus minuuttia. Cupin mestaruuden lisäksi seura taistelee tällä kaudella jopa Damallsvenskanin voitosta. Yksi iso tekijä menestyksen takana on juuri suomalaisvahdin onnistuminen. Silloin kun mä tulin, niin en mä oikein tiennyt, mitä odottaa, mutta meillä on mennyt tosi nopeasti niin kuin asiat eteenpäin ja seura haluaa panostaa naisten jalkapalloon. Ja se on tietenkin mukava olla siinä projektissa mukana. Onhan mä kehittynyt, mutta mä ajattelin sitä enemmän niin kuin koko mun Hammarby-aikana. Et sinänsä niin kuin, totta kai, että kun on siirtynyt tänne ja täällä on paljon kovempi tempo ja on paljon taitavia pelaajia. Jos mä vertaan vaikka siihen mun ekaan kautta, niin joo, totta kai. Ja ainakin niin kuin sellainen tietynlainen itseluottamus ja se, että millä fiiliksellä lähtee peli, että pystyy oikeasti rennosti pelaamaan. Niin mä sanoisin, että se on ollut ehkä se isoin. Seuraavat vuodet Tamminen viettäneet Tukholmassa. Mutta millaisia haaveita hänellä vielä on? Ei mulla oikein ikinä ollut silleen isoja unelmia. Mutta no ehkä yksi olisi just se, että maajoukkue saisi isompaa vastuuta. Että mun mielestä se olisi siistiä olla se maajoukkueen ykkösmaalivahti. Totta kai sitä haluaisi aina, että olisi myös isompi rooli maajoukkueessa. Ei sitä ei voi kieltää. Mutta mä oon vaan tehnyt parhaani sen mukaan, että täällä kotona saanut paljon vastuuta. Ja sit maajoukkueessa pyrkinyt näyttämään silloin, kun mä saan mahdollisuuden, että mä oon myös yksi vaihtoehto. Kansojen liiga, painos 2023. Ensimmäistä kertaa nyt Helmarin Kansojen liigan ottelussa. 4-2 siis Suomen muoto ilman palloa, mutta kuten tässäkin nähdään, niin Emma Koivisto tuon leveyden tuo tuolta oikealta. Ja Olga Ahtinen kaventaa keskustaan, heti pelataan pallo Selströmille. Selström ei pääse siitä vetämään. Hyvä paikka ja hyvin pelattu, mutta Kiherova, Slovakian toppari katkomassa. Sieltä kulmaputku kiertää hyvin maalille ja sinne menee! Suomen penkki tuulettaa heti alkuun johtomaali. Ja Linda Selström on siellä maalillessa haukkana paikalla ja puskee pallon verkkoon. Jatkaa maalitehtailua. Maali numero 56 ja jälleen yksi sivu käännetään tilastoista. On se komea määrä. 56 maalia. Suomi johtaa 1-0. Se, mikä Suomen pelistä Salorannan aikana on niin kuin tosi paljon muuttunut, on se, että ei pusketa, ei lähdetä väkisin. Ja haetaan ja etsitään rauhassa sitä paikkaa edetä. Ja tällä hetkellä aika saumattomasti Suomi syöttelee palloa pelaajalta toiselle. Nyt on Kosola sitten aika puhdas yksi vastaan yksi tilanne. Niissä hän on vahva. Summanen. Kosola. Anteeksi.
Puikka. Ahtinen. Öhlingin laukaus ja tolppa. Nyt on Rantalalla tyhjä maali ja se on 2-0. Suomi tekee tällä hetkellä mitä lystää ja koko ajan kauniita hyökkäyksiä, erilaisia hyökkäyksiä. Ja taululle jo 2-0 lukemat. Suomi on tällä hetkellä jyräämässä Slovakian yli. Joo, näyttää itse asiassa siltä, että noin Slovakian pelaajat on jotain pujottelukeppejä tuolla, että vähän liikahtelee puolelta toiselle, mutta kyllä Suomi pelaa tällä hetkellä tosi hyvin. Ja hienon painoinen tuo Olga on. Ahtisen syöttö. Aika pieneen ikkunaan Öhlingille. Öhling ei vielä osu, mutta nyt Jutta Rantala saa myös palkinnon. Suomi. Maali ja maali syöttö jo tänään. Jotenkin tämä Slovakian korkea pressi, se valinta, että pallolliseen ei anneta mitään painetta oikeastaan. Se on erikoinen ratkaisu mielestäni. Koska kuten nähdään, niin parilla syötöllä tuo pressi saadaan kyllä purettua. Suomella on niin laadukkaita pelaajia. Pikkujämsä. Kosola. Ja nyt Kosola kohti maalia. Kosola tällä ja 3-0. Korenciova lähtee aivan omille teille ja Kosola tällä maajoukkueen uran toinen maali tänään ensimmäistä kertaa NS-kilpailullisessa ottelussa kentällä ja on ollut myös tosi vahva. Tosi vahvaa pelaamista Kosolalta ja aika kiva maali. Ja siinä Slovakia oikeastaan kaivoi vertainen näistä tuolla löyhällä korkealla prässillä. Ja Suomi näytti taitonsa. Kyllä, Suomi erinomaisesti pelasi tämän tilanteen. Ja tässä näkyy ehkä se Suomen vahvuus, että Elli Pikkujämsä merkattu noissa papereissa vasemmaksi laitapuolustajaksi, mutta kun ei ole hätää. Slovakia ei prässää sillä tavalla, että Ellin pitäisi olla siellä missään linjassa roikkumassa, niin hän ei roiku siellä. Tämä on tosi hyvää, fiksua futista, mitä Suomi tällä hetkellä pelaa. Sironovska. Mirova. Kuikan päähän tuo Mirovan nosto. Peukkurinen. Kovaa vääntöä pallosta. Rantala. Pallo pomppaa Summaselle. Summanen pystyy. Loistava syöttö Kosolalle. Kosola nokikkain. Korenciova kanssa. Kosola ja 4-0. Toinen maali. Upea läpisyöttö Evelina Summaselta ja Kosola on ollut tämän ottelun haamo, ollut tässä toisella puoliskolla vähän piilossa, etenkin viime minuuttien aikana, mutta nyt toinen maali ja kyllähän tässä voi sanoa, että alkaa olemaan sellainen tunne, että uusi tähti on syntynyt, ellei ollut jo syntynyt ennen tätä. Ja Koivisto jatkaa nyt. On oikeastaan hyvä, että tämä peli päättyy ennen kuin mitään pahempaa tapahtuu. Suomi voittaa 4-0. Vakuuttavahan tämä voitto oli. Vakuuttava ja samalla kuitenkin todella lupauksia herättävä. Sellainen, joka päälle on aika mukava lähteä rakentamaan seuraaviin peleihin. Katariina Kosola oli siis ottelun hahmo Slovakia vastaan perjantaina. Selostamon mukaan tänään ehkä pikkasen parantamisen varaa, mutta käydään tässä kohtaa tutustumassa, kuka oikein on Katariina Kosola. Maaleja ja iloa. Tätä Helmarit tarjosi yleisölle viime perjantain kotipelissä Slovakiaa vastaan. Raikas hyökkäyspeli oli vielä viime vuonna kadoksissa, mutta nyt kulkee. Yksi uusista vastuunkantajista on 22-vuotias Katariina Kosola. Slovakia vastaan syntyi 2 maalia. Oltiin tietysti ennakkosuosikkeja ja näytettiin se mun mielestä kentällä ja pelattiin hyvä peli. Ja totta kai itsellä 2 maalia, niin hyvä fiilis ei ole ihan joka päivästä itselle. Kosola pelaa nyt toista kauttaan Ruotsin pääsarjassa. Eli esitykset Örebrossa herättivät kiinnostuksen kärkiseura Häckenissä, joka osti suomalaisen elokuun lopussa. Kyllä se on niin kuin Ruotsin mittapuulla huippujoukkue. Totta kai meillä on huippupelaajia, että nytkin Ruotsin maajoukkueeseen lähti useampi pelaaja. Ja kaikki tapahtui nopeasti, niin ottaa vähän aikansa, mutta olen päässyt heti pelaamaan paljon ja saanut isompaa roolia ja luottamusta valmennukselta, niin se helpottaa sitä uuteen joukkueeseen sisäänpääsyä. Häcken on Ruotsin pääsarjan kärkipaikalla tasapisteissä Hammarbyn kanssa.
Posolan sopimus on 3-vuotinen, mikä on naisten jalkapallossa vielä harvinaista. Totta kai se tuo pidempi sopimus tuo semmoista turvaa ja voi suunnitella vähän jalkapalloa ulkopuolistakin elämää enemmän, että tietää, että on pidempi sopimus ja että voi pysyä ehkä samalla paikkakunnalla vähän pidempään. Ja nyt mulki on ollut lyhyempiä sopimuksia ennen tätä, niin nyt on kiva saada vähän pidempi sopimus. Pitkä sopimus kielii, että Hekke näkee Kosolassa Kosolti jälleenmyyntiarvoa. Hämeenlinnalaislähtöisen pelaajan tavoitteet ovatkin vielä suuremmissa sarjoissa. Kyllä mä pienenä aina fanittanut Barcelonaa. No sinne on vähän vielä matkaa, että mut niin. Lämpötila täällä Bukarestissa alkaa pikkuhiljaa laskea ja se on oikeastaan ihan kiva, koska täällä oli vielä hetki sitten aika kuuma. Ilta pimenee ja pidot paranee, jos näin voi sanoa. Katsomossa voisi olla pikkasen enemmänkin väkeä, mutta mitä ehdin Kamelia Cesarin kanssa Romanian naisten jalkapallon tilanteesta jutella, niin hän sanoi, että aika paljon pitäisi parantaa. Tosi vähän on tyttöjä vielä toistaiseksi, ketkä jalkapalloa täällä Romaniassa pelaavat ja siksi he haluavat pelata mahdollisimman hyvän ottelun, jotta niitä tyttöjä saataisiin enemmän. Tuossa takana jo helmarit siellä vaihdossa olevat lämmittelevät ja mietitään potentiaalisia vaihtoehtoja. Koitin kovasti kurkia, että jos siellä jo vähän paitaa vaihdettaisiin, ei vielä näkynyt, mutta Anni Hartikainen esimerkiksi aika innokkaasti tuossa vieressä otti lämpöä. Kups-pelurihan sai siis ensimmäisen AMA-ottelunsa tuossa perjantaina Slovakia vastaan. Näytti vähän siltä, että voisi haluta kentälle. Ehkä hänelle annetaan tänään peliaikaa. Ja toinen nuori hyökkääjä Oona Sevenius. Siltä näytti tuolla, kun vähän potkiskeli, että voisi ehkä tänään jopa maalin iskeä Romanian verkkoon. Mutta siirrytään tässä vaiheessa selostamaan. Siellä Matti Härkönen ja Maiju Ruotsalainen odottelevat jo sormet syyhytä. Ja ruotsiksi meille tämän ottelun selostaa siis Sebastian Pamman. Vai että sormet syyhyä? No, ilmeisesti syyhyä, kun Hinni niin sanoi. 1-0 Suomi johtaa. Evelina Summasen maalilla vaihtoja ei vaikuttaisi tulevan ainakaan vielä tässä vaiheessa. Joten samalla porukalla jatketaan, kuin ottelu aloitettiin. Romania sen sijaan mitä todennäköisemmin tekee vaihdon. Siellä on lämpöä ottamassa numero 7 Anna-Maria Vladulescu. Unkarin liigassa pelaava pelaaja, jolla kyllä vauhtiominaisuuksia löytyy. Syötti maalin Kroatiaa vastaan. Pallokosketus, se on, no, ehkä se voisi kutsua karkeahkoksi, mutta vauhtia ainakin hänellä on. Aloitti Kroatiaa vastaan ja kyllä Vladulescu sieltä tulee sisään. Rankkarin aiheuttanut Genovena Rogier sivuun. Mutta Suomi ei vaihtoja tee. Suomen maalilla siis Anna Tamminen puolustuksessa. Pikku Jämsä, Nyström, Kuikka, Koivisto, Kosola, Öling, Summanen, Peuhkurinen keskikentällä ja Rantala, Selström kaksikko kärjessä. Romanian maalilla Cesar, Asile Bratu, Göder sekä Geren puolustuksessa. Meluccia oikealla ja nyt 7 Vladulescu tulee mahdollisesti vasemmalle. Pelasi oikealla kyllä tuossa Kroatiaa vastaan. Jora Kiusi, Bortans, Vatafu on siinä keskikentä kolmikkona ja Karp yksinäisenä kärkenä. Vähän intensiteettiä toivottiin vielä lisää siinä ensimmäisen puoliskon lopulla ja saa nähdä, tuleeko sitä myös sitten Bukarestin lämpimään iltaan. Suomi aloitti peli hyvin ja suoraviivaisesti ja laittoi palloa boksiin ja Romanian ehkä omiakin virheitä ja sai pilkun sieltä semmoisella pallolla, mikä oli vähän kuitenkin kaukaa lähti keskitys, niin ehkä samanlaista alkuun nyt tähän, että saman tien luomaan tilanteita eikä vaan pyöritetä. Ainakin parista ensimmäisestä syöstä vaikuttaa siltä, että vähän sitä vauhtia pyritään lisäämään, jottei siihen verkkaiseen vauhtiin, mitä Romania tässä on yrittänyt pitää yllä mennä. Summanen riistää Öhlingille. Koivisto. Selström ei ole paitsiossa. Selströmin keskitys ja heti Suomelle ottelun toisen puoliskon alkuun kulmapotku. Tämä on hyvä aloitus. Ja
Rantala antamaan. Selström sinne maalivahdin eteen jälleen. Slovakiaa vastaanhan Selström puski juuri aika lailla samoilta sijoilta sen 1-0 voittomaalin. Nyt tekee Kuikka liikkeen, mutta keskitys ei tule ihan sinne paikkaan. Se tuli sinne, mistä Suomen pelaajat lähtivät. Watafu. Anderlehtissä Belgiassa pelaaja. Hän on ihan laatu pelaaja. Nyt tulee hyvä syöttö laittaa Melucalle. Ja Meluca menee ohi Koivistosta. Sen jälkeen kova yhteen törmäys Koiviston ja Melucan välillä. Molemmat jäävät nurmen pintaan. Ei vapaa potkua siitä. Tänään on ollut suht salliva linja. Tämä on Romanian paikka. Ehkä näistä Suomen kulmista lähtee hyökkään vastaan. Ja jos Romania haluaa peliänsä tässä laittaa kaikki paukut, niin se on kyllä tämä tilanne. Tuonne pitää tulla enemmän porukkaa mukaan noihin hyökkäyksiin ja kovaa. Kovaa pohdintaa Pädiltä siellä Suomen penkillä. Ei saanut Meluca vaparia ja sitä tässä varmasti Christian Dulce kyseleekin. Romanian heitolla jatketaan. Karpille pelataan. Ja nopeasti Suomi pallon kimppuun. Siinä jo pohtii tuomari Söder, että antaako vaparia Romanialle vai ei. Ei anna. Meluca vääntää vahvasti ja pääsee palloon. Keskitys ja ottaako rimaan. Ainakin maalin katolle menee, joten Romanialta ehdottomasti pelin paras paikka tähän toisen puoliskon alkuun. Ja vahvaa pelaamista Melucalta. Tästä oli taas Öhlingillä oli mahku ottaa rauhassa kääntää pois tuolta alueelta, missä pallo on just voitettu, mutta laittaa samaan paikkaan ja Romanialla on kuitenkin heilläkin sillä kohtaa hyvä prässi, missä pallo on just menetetty. Ja tämä on siis mitä Suomen pitää nyt päästä. Et ne hetket, kun voitetaan pallo takaisin, niin silloin vaihdetaan kaistaa nopeammin. Ja se on se pelihetki, kun pitää tempoa. Ylärima tuo Melucan keskitys osuu. Toivottavasti se kilahdus siinä toimii samalla myös Suomelle herätyskellona, että tämä ei riitä. Nyt pitää parantaa. Ja Selström saa pidettyä pallon pelissä. Hyvin antaa taustalta Koivisto. Prässiä sen jälkeen Öhlin kaatuu. Ei tule siitä rankkaria. Watafu. Watafu tekee tätä erinomaisesti, että hän pystyy pelaamaan pois ahtaista tiloista. Ja Watafukin on Belgiassa pelannut pitkään. Toki vielä pitempään pelasi Gluusi-riveissä Romaniassa. 13 Romanian mestaruutta, kun nyt sitten Öhling pystyy Rantalalle. Rantala nokikkaa Cesarin kanssa. Ja Rantala tällään niin paljon kuin jalasta lähtee, mutta kun sihti on päin Romanian maalivahtia, niin eihän sitä maalia tule. Rantala on sitä mieltä, että tuohan oli palautus. Katsotaan nyt hidastus vielä sitten, tökkääkö siinä Romanian pelaaja sen pallon Cesarin käsiin. No, kyllä se ainakin jalkaan osuu, mutta ei se nyt näyttänyt ihan tarkoituksenmukaiselta. En tiedä. Mutta olipa summaselta taas hieno suoritus, että nopeasti pystyi liikuttamaan tuosta keskikentän linjan välistä puhkoon sen linjan syöttää Öhlingille ja Öhlingiltä hieno syöttö. Ja nyt Summanen pelaa Selströmin läpi. Selström ajautuu pieneen kulmaan, kurottaa, saa siitä kuitenkin kelpo viimeistely, mutta Cesar torjuu. No nyt on ainakin säpinää pelissä, molemmissa päissä tapahtuu. Summanen. Kosola. Rantala pystyyn Kosolalle ja aika mielenkiintoisella tavalla tuo pallo kyllä nurmen pinnasta pomppii. Summanen. Ivan ei onnistu syöttö Koivistolle. Suomi antaa painetta saman tien Romania pelaajille ja Öhling riistää Karpilta. Karp ottaa takavyöotteen ja vapari Suomelle. Summanen on tullut tälle puoliskolle kyllä eri Summasena, että hän ottaa nyt roolia. Ja se mitä puhuttiin tuossa tauon aikana, niin Suomi pelaa semmoista mukavaa jalkapalloa ja syöttelee mukavasti, mutta ne yksilösuoritukset, että tehdään ero tuolla viimeisellä kolmanneksella, niin näyttäisi, että Summanen on tullut nyt tähän puoliskolle tekemään se ero. Rantalalla oli huippupaikka tehdä 7. maali maajoukkuepaidassa Selströmin kanssa.
Rantala on ollut Suomen paras maalintekijä viimeisen vuoden aikana. Molemmilla 5 maalia. Ei toimi ollenkaan tämä Romanian pelin avaaminen. Pallo Suomelle ja Kosolalle. Rantala. Rantalan keskitys. Köder katkoo. Kuikka. Nyström. Kuikka siinä pohtii jo syöttöä Peukkuriselle, mutta päätyy kuitenkin varmempaan valintaan alas Tammiselle. Peukkurinen. Kääntö laitaan. Tilaa, jossa ei ole ketään. Peukkurinen uudestaan. Ölingin kautta Summaselle ja nyt tulee aika myöhässä. Jorda Kjusi. Keltainen kortti nousee myös ja ihan oikeutetusti. Evelina Summasen ilme oli sellainen, että kimpaantui. Siinä kimpaantui oikeasti. Ja ihan syystä oli aika myöhässä. Jorda Kjusi. Se on hyvä tehostaa, että tuomari ei voi enää mitään muuta kuin antaa tuon kortin tuossa vaiheessa, kun vähän kimpaantuu vielä lisäksi. Ja ehkä tässä on juuri myös semmoista pientä tulta ja tappuraa nyt kaivataan Suomen pelaamiseen. Se on kuitenkin ollut monta vuotta jo sellainen, että kun Suomen fyysisyys, se on käytännössä jokainen vastustajan valmentaja nostaa sen esiin, että Suomi on fyysinen joukkue. On se sitä tänäänkin ollut, mutta siinäkin on vara vielä ruuvia kiristää, väitän näin. Ehkä se, minkä nyt pitäisi liikkua nopeammin, on pallo. Et pelaajat kyllä hoitaa juoksuhommat, mutta palloa pitää liikuttaa nyt nopeammin. Siinä lähtee Kuikka kuljettamaan ja lähellä on, että olisi päässyt portista läpi. Kyllä tässä koko ajan tämä kenttä myös asettaa omat haasteensa. Pallopomppi on vähän turhan eloisa siinä. Kosolalta pettää jalkaa alta. Ihan pelattavassa kunnossa siis Nurmi, mutta varmasti se jokaiselle TV-katsojalle on tullut selväksi, että mikään sileä vihreä verka ei tänään jalkojen alla ole. Koivisto. Näissä hetkissä pitää Suomen pystyä pelaamaan pois tuosta ahtaasta. Taas Koivisto monta kosketusta. Nopeasti pystyy pallon liikuttamaan, koska nyt Romania kutsutaan mukaan tähän otteluun. Ladulescu yrittää nousta ja hankkii kulmapotkun Romanialle. Aika usein altavastaajilla ne erikoistilanteet. Se yksi vahvuus ehkä ei nyt sellainen, joka papereihin on Romanian vahvuudeksi merkitty. No ei ainakaan Kypros Cupissa ei ollut Romania näissä vahvimmillaan ylipäätään, jo, että kuinka monta pelaajaa asetti esimerkiksi vapaapotkuissa Suomeen vastaan, mutta nämä on totta kai niitä hetkiä, kun he saa pakan ylös. Mitä vaan voi tapahtua. Ja Matafulla on ihan laadukkaat erikoistilanteet. Näyttää siinä Ladulescolle, että emme pelaa lyhyttä, vaan nyt mennään maalle, kun tänne on päästy. Ja sinne myös tullaan ja vaarallinen on tämä kulma. Ja siinä on Romania paikka ja se on Elli Pikkujämsä, joka pelastaa Suomen takaiskulta. Ja lisää painetta tulee tämä Tamminen, koppaa helposti. Ja nyt osoitus siitä, että ei ole varaa höllätä. Romania on parantanut tähän toiselle puoliskolle. Ja vähän kuin Suomi pelkäisi nyt tätä 1-0 tilannetta. Aloitti niin hyvin ja sai pelin alussa luotua paikkoja, mutta sitten lähdettiin syöttelemään ja nyt ollaan vähän pelätty. Jalkapallossa on se kulunut sanonta, että kahden maalin johto on se vaarallisin, niin ei kyllä se yhden maalin johto on huomattavasti vaarallisempi. Rantala. Peukkurinen. Summanen. Ei ehdi Meluccia katkomaan. Kosola. Tänään ei ole Kosola haastot tuottaneet vielä suuresti uhkaa Romanialle. Pikkujämsä keskitys menee suoraan Cesarin käsiin. Vasemmalla jalalla toini kiertäisi maalivaista poispäin. Olisi ollut hyvä juoksu Rantalalta. Sitten.
Ylikarppia tulee. Summanen riistää pallon, mutta Haran syöttö heti perään. Ja jos oli mukavaa se Suomen pelaaminen ensimmäisellä 45 minuuttia, niin nyt se on ollut levotonta. Mielestäni se johtuu näistä hetkistä, kun voitetaan pallo takaisin, niin ne liian usein menetetään saman tien ja Romania on paljon paremmin pelissä mukana silloin. Voiko tässä myös olla se, että kopissa on, että pyritään nostamaan pelin intensiteettiä ja sitten kun sitä nostetaan, niin ne suoritukset ja laatu yleensä se ei parane, vaan se heikkenee, etenkin kun on, alusta ei ole tasainen mahdollinen. Vapaa potkuhan siitä Romanialle tulee. Aika kaukaa suoralle ratkaisulle. Mutta joka tapauksessa enemmän tässä on ensimmäisen reilun 10 minuutin aikana Suomi joutunut puolustamaan kuin koko avauspuoliskolla yhteensä. Ja puolustamaan nimenomaan tuolla omalla kenttäpuoliskolla. Siellä Pratu asettelemassa palloa. Timi suorassa pelaa, mutta Sassuolossa on ollut kirjoilla ja kyllä sitä suora ratkaisu tulee. Laukaus kahden pelaajan muuriin. Ja sen jälkeen heikko nosto Vasilelta. Tulee Romania prässäämään ylhäältä. Pikku jämsää ei kuitenkaan vapise prässin alla. Summanen. Ja ihan selvästi ärräkkäämpi Romania tällä hetkellä, kun sitten Kuikalta erinomainen pystypallo. Selström menee maalille. Rantala yrittää itse, mutta huonosta tasapainosta veto lähtee ties minne. Todella hyvä Kuikalta taas ratkaisu, että Romania selkeästi kun on nostanut prässikorkeutta ja heillä on paljon energiaa tuossa prässissä, niin silloin se tila löytyy todennäköisesti tuolta selustasta. Ja se, että pelkästään maalipotku saadaan, niin sekin on ihan hyvä. Romania se peliavaaminen on kuitenkin läpi ottelu tökki nyt pahemman kerran. Ja ehkä tämä nyt kertoo juuri siitä, että vähän rumasti voi sanoa, että silloin ei ole kauhean hyvä joukkue vastassa, jos kenttäpelaaja antaa maalipotkuja. Pratun potku se nyt kantaa jonnekin, mutta eihän tuo nyt ideaalia ole millään tasolla. Romanian pelaajat näissä heitoissakin paljon lähempänä. Ylimääräistä tilaa ei anneta ja siinäkin Rantalalle annetaan vähän vauhtia selästä. Kuikka. Peukkurinen. Nyt on Peukkurisella hyvin tilaa. Ja Peukkurinen pelaa sinne Rantalalle. Lähellä on, että siitä olisi Suomi päässyt maalin tekoa yrittämään. Pikkujämsä. Ström. Tukossa on ja kääntö Kuikalle. Kuikka nostaa sinne pystyyn. Pratun päähän jää. Kakkospallo jälleen suomalaisille. Myös Nyström pelaa pystyyn ja mainio syöttö tuleekin Selströmille. Selström ei lähde haastamaan. Antaa Kosolalle. Kosola, matala keskitys. Ja sen pystyy Romania selvittämään. Hyvin pystyy Kosola horjuttamaan Göderiä ja heitto Suomelle. Mutta toi oli nähty tosi hyvin Nyströmiltä toi tilanne, että nyt kun Romania puolustaa ihan selkeästi vähän niin kuin merkkaakin tossa ja tulee koko aika pelaajien mukana, niin ei syötetäkään väärinpäin kääntyneelle pelaajalle, on prässi selässä, vaan sinne ohi. Ja nähtiin hyvin, oli Selströmillä tilaa siellä selustassa, niin muutama näitä, niin Romania joutuu taas miettimään, että no voidaanko me puolustaa näin aggressiivisesti eteenpäin. Kerran kokeiltiin sitä, että Bratu antaa maalipotkun, nyt siitä luovutaan ainakin hetkeksi. Täällä on tulossa Carmen Marchu, Klusin pelaajia.
hänkin. Klushan on Romanian liigaa hallinnut mielinmäärin. Taitaa olla 12 peräkkäistä mestaruutta. Summanen pystyy Selströmille. Ja Selström laukoo, mutta jos yksi lähtökohta oli, että arvostetaan niitä maalipaikkoja, niin nämä viimeistelyt ovat olleet sellaisia, että ihan sama. Kristiina Karp kentältä pois ja tilalle Carmen Marchu. 22-vuotias hyökkääjä. Hänkin on pelannut vähän vähemmän maajoukkueessa. Laura Rushan on ehkä se meritoitunein hyökkääjä tuosta Romanian joukkueesta, mutta kokenut hyökkääjä edelleen penkin puolella. Tässä nyt nähdään, että ei se välttämättä ole huono potkaista palloa vain maalipotkuksi, koska Romania on ihan täydessä pulassa omien maalipotkujensa kanssa. Ja nyt tulee keltainen kortti. Köder on sitä mieltä, että kyllä jalkapallossa kroppaa saa käyttää, mutta sen verran tylysti sinne kasvoi seutuun, että tuo taklaus tulee, että ihan perusteltu vapaapotku ja keltainen kortti. Tuossakin ei olisi tarvinnut tehdä tuota taklausta, olisi riittänyt, että laittaa kropan väliin, hidastaa Selströmin vauhdin, mutta oli vähän turha tuo viimeinen tuuppaus ja nyt taas Suomella hyvä paikka tehdä maali. No, jos on Romanian kopissa myös käyty, että energiatasoja saadaan ylös, niin se vähän väkisinkin varmasti tällaisiin asioihin tulee sitten mukaan. Koska kyllähän Romania on omaa pelaamistaan, omaa intensiteettiä myös nostanut. Se ei ole enää tyytynyt puolustamaan, vaan aidosti niitä riistojakin on haluttu ottaa. Nyt tulee kuitenkin vapaa potku ja Rantala pallon taakse. Slovakia vastaan nähtiin monta hyvää erikoistilannetta. Nyt tulee sinne Kuikalle ja ohi menee. Se oli hyvä matala pallo Kuikan juoksulinjalle. Ja kova. Aika monta tällaista lämpäisyä ohi maalin on tänään nähty. Siinä oli Öhlingillä, Rantalalla muun muassa avauspuoliskolla. Ei nyt ihan samanlaista paikasta, mutta ne tilanteet oli, he oli jo ajautunut niin paljon siitä etutolpasta ohi, että se vaatii jo aikamoista suoritusta, että siitä pystyy edes kääntämään enää maalia kohti. Et yleensä se juoksu on sellainen, mihin ei haluta pelaa, vaan sillä juoksulla vaan halutaan viedä yksi vastustaja mukanaan pois, mutta nyt pallot myös pelattiin sille alueelle. Suomelta ei edelleenkään ole nähty yhtään vaihtoa. Ja Kosolalta huippupeli viimeksi. Ja sit, nyt kun ei ole onnistunut, niin siellä on pelaajia, jotka on hyvin haastaa yksi vastaan yksi. Ja varmasti tulisi ihan uudella energialla taas sisään. Tamminen. Nyström. Nyströmin avaus Melutsan selkään. Heitto Suomelle. Kosola jättää pikkujämsälle. Tuosta kuvasta ei näe, onko siellä Suomen penkillä minkälainen kuhina. Pallo osuu Kosolan käteen ja sen Söder näkee myös käsivirheenä. Tuonne hyökkäyspään Suomella olisi vaihtoehtona muun muassa Heidi Kollanen, Sanni Franssi, Joona Sevenius puolustusosastolla, Tynnilä, Lehtola. Tällaisia enemmän puhtaita puolustajia. Hartikainen pystyy sitten pelaamaan monessa roolissa, kuten myös Sireenin siskokset. Ja Noora Heronkin on laitapakkina seurajoukkuessa kunnostautunut pääosin viime vuosina. Malucan keskitys ja menee suoraan päädystä yli. Ylhäällä on Romanian brässi, Marchu ylimpänä pelaajana.
Nyström. Ja hyvin löytää Nyström peukkurisen, ei ole helpoin mahdollinen syöttö. Käsivirhe ja nopeasti summanen pallopeli. Nyt on tilaa hyökätä. Nyt on hyvä tempo. Koivisto on laidalla leveällä. Öling pelaa Rantalalle. Rantala kääntää vasurille. Nyt on vetopaikka. Rantala laukoo, mutta sivuverkon puolelle. Hyvin lähti tosta Summasen nopeasta vaparista. Et nopeasti vaan. Nyt vaan Suomi. Pitäkää tää tempo. Ja siinäkin Öling löytää hyvin Rantalan. Ja varmasti aika moni Romanian pelaaja odotti, että Öling pelaisi tuonne leveyteen, mutta Rantala oli selkeästi vaarallisempi pelaaja. Hyvä valinta Ölingiltä. Vasile jatkaa eteenpäin. Vahvasti pelaa Elli Pikkujämsä. Ja ihan sääntöjen puitteissa Selström pystyyn. Köden lähettyvillä Selström tuohon siirtoon sivuun, ei edes Selströmin jalat riitä. Jälleen pettää jalkaa alta. Toivottavasti näiden liukastumisten kautta ei mitään turhia loukkaantumisia tule. No, Elli Pikkujämsä ainakin hymy huulilla ja se on hyvä asia. Kortan voittaa Öhlingin pääpallossa. Patafu. Marcia. Ja Pikkujämsä on näissä vääntöpalloissa vahva. Nyt tulee vähän liian löysä läppäisy alaspäin. Ja sitten Kosola kolaa. Melucha kentän pintaan ja Romanialle vapaa potku. Romanian itseluottamus nousee tässä koko ajan ja se huomaa tuosta prässistä, että uskaltaa prässätä monella pelaajalla. Että se on nyt monta kertaa tuottanut tulosta, uskaltaa tuoda pelaajia lähemmäs toisiaan ja Suomi on usein jäänyt näissä tilanteissa kakkoseksi. Tästä puuttuu, mitä puhuit ennen peliä, ehkä Olga Ahtisen johtajuutta ja muuta, että joku, joka nyt tuossa keskellä sanoo ja otetaan takas pelihallintaan ja missä on tilat ja miten me liikutetaan. Nyt on vähän semmoista, ei nyt paniikkia, mutta pientä sellaista epävarmuutta tässä Suomen pelaamisessa. Atafumma vapaa potku tulee erinomaisesti maalille ja siellä on vaihdosta kentälle tullut Markku yrittämässä maalitekkoja, mutta Tamminen torjuu. Erinomainen tämä vapari, kova ja kierteinen. Tapahtuu jo toisessa päässä. Kosola. Pikkujämsä. Summanen. Peukkurinen. Ja Peukkurisen nosto. Se päätyy Kosolalle. Kosola Öling. Öling pudottaa Rantala, mutta ei pääse vetämään. Bortan iskee kiinni ja riistää. Hyvin puolustaa eteenpäin Nyström, mutta Arme Marchu myös arvokasta työtä omalle joukkueelleen. Mutta joo, tämä oli hyvä tuo nosto, että Ahtinen puuttuu. Ja Olga Ahtinen on sellainen oikeastaan perikuva pelaajasta, joka tekee ympärillään olevista parempia. Ei välttämättä ole mitenkään valokeilassa itsestä 90 minuuttia, mutta vierellä olevat pelaajat usein loistavat. Pelaajat luottaa Olgaan pelin näkemykseen ja ei tarvitse kyseenalaistaa siinä pelissä, kun Olka sanoo, missä on tilat, niin ei tarvitse alkaa miettiä, että onkohan näin. Jonne Kunnas marssii antamaan ohjeita. 20 minuuttia jäljellä ja Suomi ei edelleenkään ole tehnyt vaihtoja ja pidän sitä ainakin pienenä yllätyksenä. Niin kuin sanottu, niin Kypros Cupissa siellä on hyökkääjistä Franssi Kollanen, joka onnistui Romania vastaan ja varmasti on kovat näytöhalut. Ja tähän peliin varmasti olisi myös sopivia pelaajia, koska pallovarmoja, itsevarmoja hyökkäyspään pelaajia. Suomen johto 1-0.
avauspuoliskolla se oli pitkään turvallisen tuntuinen. Nyt ei ole sellainen, mihin voi tuudittautua. Ei missään tapauksessa. Selström hankkii vapaapotkun. Tässä käy nyt liian paljon niin, että Suomi yrittää tuota samaa kaistaa purkaa tuon riiston jälkeen. Sitten laitetaan pallo ilmaan ja kyllä Romania niissä pärjää. He on kyllä tosi kovia kamppailemaan tuossa keskialueella ilmapalloista. No kyllä tätä pitää seurata tarkasti, että kun Suomi riistää, niin mitä sen jälkeen tapahtuu. Koska niitä riistoja edelleenkin tulee. Nyt tulee pikkujämsältä mainio puolenvaihto. Koivisto. Pääse Peuhkurinen siitä parhaalla tavalla jatkamaan peliä. Huikka. Nyström. Nyström siinä pyrkii manipuloimaan monella tavalla Romanian muotoja. Hyvin se tekeekin. Rantala. Kosola. Nyt on Kosolalla paikka haastaa. Kosola pääsee ohi ensimmäisestä ja nyt on rankkarikin lähettyvillä, mutta ei tule ja syöttökään ei päädy omille. Mutta nyt pääsi Kosola oikeastaan ensimmäisen kerran ohi tässä ottelussa tuolla laidalta. Hyvä niin. Koivistolla oli vastaava tilanne äsken tuolla oikealla laidalla ja ei lähtenyt haastamaan, vaan lähti taas syötteleen alaspäin. Ja ehkä nämä on niitä, että mä en tiedä mitä Suomi nyt odottaa, että miten paljon parempaa paikkaa odotetaan kuin se, että Kosolalla tai Koivistolla on yksi vastaan yksi tilanteen, minkä he voitettuaan pystyy antaa viimeisen syötön. Pikkujämsä Rantalalle. Rantala pystyy suojaamaan niin, ettei me palloa menetä. Kosola. Pikkujämsä. Kosola tallo siinä jonkin verran Vasilen jalan päälle. Romanian heitolla jatketaan. Anna Singelin alaisuudessaan Suomella oli pitkään sellainen kiveen hakattu 11, joka pelistä toiseen pelasi isot minuutit. Tuossa Slovakia-ottelussa Marko Saloranta teki vaihtoja aikaisemmin. Joo, kyllä nyt toivois uskoa näihin. En halua sanoa vaihtopelaajia, vaan pelin muuttajia. Että he ihan oikeasti tulee siellä tuomaan jotain uutta tähän peliin, koska mun mielestä Suomella niitä pelaajia on. Ja tämä on hyvä hetki. Peli 1-0 siinä vaihtopelaajakin tietää sen, että nyt on mahdollisuus tehdä se selkeä muutos. Ja siellä on monta pelaajaa, joilla on kova hinku kentälle. Tässä on monella Suomen pelaajista 90 minuuttia alla Slovakiaa vastaan. Matkustus Bukarestiin. Lepoa ei ole tullut niin paljon kuin varmasti olisi toivonut, joten ehkä sitä tiettyä tuoreutta ja energiaa tämä peli nyt huutaa. Ei vaihtoja vaihtojen takia, vaan vaihtoja, että pelin kuva saataan muuttaa Suomelle suotuisaksi. Ja tässäkin kuvassa kun näkee, että mikä suo, muta suo toi kenttä on, niin se on myös hyvin vaativa alusta pelata. Ja ihan vaan senkin takia, niin Romania tuo koko aika uusia jalkoja sinne. Juomatauko pidetään ja sekin pitää, kun on kenttä on pehmeä ja raskas. Keli on oikeasti, siellä on kostea ja siellä on melkein se 30 astetta lämpöä. Ja siellä on kohta kollanen kentällä. No, ja myös Emmi Alanen, joten kyllä niitä vaihtoja tulee. Vielä hetki mennään ja seuraavasta katkosta sitten. No ei, kyllä se tähän väliin saadaan jo. Hyvä niin. Heidi Kollanen sisään, Jutta Rantala pois. Kollanen pelannut siis vahvaa kautta Damalsvenskanissa. 7 osumaa ja Örebrun paras maalintekijä tällä kaudella. Ja tämän lisäksi myös Ria Öling pois ja Emmi Alanen sisään. Sekä Kollanen että Alanen pääsi kentälle myös tuossa Slovakia-ottelussa. Ne tulee sinne suoraan Rantalan paikalle. Kosola pysyy tuolla vasemmalla. Kollanenhan on pelannut sekä tuolla kärjessä että myös sitten laita hyökkää paikalla. Molemmat hänelle sopivat. Selström hankkii kulmapotkun. Nyt ei ole Rantalaa antamassa, joten katsotaan kenelle tuo vastuu lankeaa.
Mutta ei ollut Rantalan kulmat niin laadukkaita tänään kuin oli viime pelissä. Ei ja... ollut. Emma Peukkurinen siellä palloa asettelee ilmalipun kaarelle. Sen kulma ja se tulee ainakin sellaisena painepallona maalille pikkujämsä. Tällä kokonaan ohi pallosta. Kosola. Koivisto. Koivisto nostaa. Ei siinä halua menettää palloa vaarallisessa paikassa. Ja parempi näin. Nyt on tulossa myös Laura Rus Romanialta sisään. 35 vuotta ikää ja on urallaan voittanut useammassa maassa mestaruuden ja tehnyt myös varsin mukin meneviä maalimääriä. Debyytti maajoukkueessa jo 2005, joten hänellä kyllä kokemusta riittää. Yli 10 vuotta sitten myös otti mestareiden liigan maalipörssin ja pari kautta sitten Serie A:ssa Hellas Veronassa 8 osumaa. Melucha pois ja Rus sisään. Ja hänellä on vaarallinen vasuri, sille ei parane antaa liikaa tilaa. Onko tässä nyt se target hyökkäys, mistä Jonne Kunnas ennen peliä varoitteli, että vastahyökkäykset menee hänen kautta? Ainakin Russilla on kyky suojata ja pitää palloa. Ei varmasti enää ole parhaiden päiviensä nopeusominaisuuksia. Pikkujämsä. Kosola. Summanen. Koivisto näyttää sieltä tänne vaan. Peukkurinen menettää pahassa paikassa pallon. Ladulescu. Polkee, mutta vieressä Emma Koivisto. Menee vielä kovempaa. Taas kesti vähän Suomella liian kauan. Et näytti siltä, että ei ole mitään hätää. Ne pystyy pelaamaan 2-11 Peukkurinen Summanen, mutta kesti. Ja sitten olikin yhtäkkiä taas Romania prässi siellä. Koivisto katkoo. Ei pääse siitä yrittämään Jorra Kiusi maalintekoa. Bratu. No tässä oli taas se hetki, kun sanoit Matti, että nyt pitää seurata, mitä tapahtuu menetyksen jälkeen. Niin taas oli tämä sama, että laitetaan... Niitä riiston jälkeen. Niin. Joo. Riiston jälkeen, anteeksi. Niin, tai Romanian menetys Suomen riisto. Niin aika Suomi häviää pallon aika nopeasti. Ihan eri lailla, mitä pelin alussa. Ja musta tuntuu, että vaikka Romania on niinku nostanut prässitasoja ja energiatasoja, niin ei se ole vaan sitä, vaan Suomi vähän on menettänyt sitä itseluottamusta. Koko ajan pelaaminen on levottomampaa. Onnetamme varmasti, jos puolettomasta näkövinkkelistä katsoo, niin on ollut viihdyttävämpi ja vauhdikkaampi. 45 minuuttinen toistaiseksi. Nyt Summanen löytyy keskustasta. Ja pallo pystyy Selströmille. Bratu pinkoo vieressä. Selström ulkosyrjällä yritti, mutta ei tuota tulosta. Ja Romania riistää. Romanialla tässä on pelin edetessä usko noussut koko ajan. Se ei ole joutunut puolustamaan ollenkaan niin paljon omaa maalia ja muutamaan otteeseen päässyt jopa ihan hyökkäämäänkin. Koivisto, nyt tuli hyvä riisto. Kollanen keskustaan. Pääsee paristakin pelaajasta ohi. Kujämsä. Kosola etsii kovasti syöttösuuntaa, sitä ei tahdo oikein löytää, joten niinpä kuljettaa itse. Romania riistää, Rus. Patafu on aivan yksin. Yrittää siinä pelata aikaa niin, että
kanssa pelattaisiin lähemmäksi, mutta ei. Ja tuossa Kosolhan tilanteessa nähtiin ehkä nyt se, mikä Suomella vähän tökki, että ensin etitään syöttöä. Syöttö, kelle mä syötän? En voi syöttää kellekään, niin käännyn ja kuljetan. Kun voisiko ensin olla se, että pystynkö mä kääntyyn, olen vaarallinen, jos en pysty, niin sit mä syötän. Niin ehkä nyt tää pitäisi saada toisinpäin tuolla hyökkäyspäässä. Toivisto Peukkuriselle. Peukkurinen, Alanen, hyvin liikuttaa Suomi nyt palloa, Selström, mutta onhan tämän päivän yksi myös tällainen viimeisten suoritusten laatu. Se on jättänyt toivomisen varaa. Maalipaikkojahan Suomella on ollut ja se ainoa tehty rankkarista. Ja on ollut kyllä juoksujakin boksi, ettei se ole siitä jäänytkin, ettei olisi ollut liikkeitä, mutta mä en tykkää siitä, että alusta syytetään semmoisissa asioissa, että kyllä hyvä futari on pelannut kaiken näköisillä alustoilla ja pystyy vaikka hiekalta laittaa sen pallon. Mutta ehkä joku semmoinen hermostuneisuus nyt tässä, että vaikka itseluottamusta on haettu ja paljon on voittoja tullut ja muuta, mutta sitten nämä kilpailulliset ottelut meni ensimmäinen niin hirmu hyvin ja sitten yhtäkkiä kun tämä ei jatkunutkaan, että Romania pääsikin peliin mukaan ja ehkä ne on ne hetket, kun se Olga Ahtinen tyyppi, joka rauhoittaa sen pelin ja ohjaa sen pelin, niin on kultaakin kalliimpi. Ja kaiken kaikkiaan Suomella on kuitenkin suht paljon niitä pelaajia, joilla maajoukkokokemusta ei älyttömästi ole. Toki rungolla on varsin paljon, kuten Natalia Kuikalla ja Emmi Alasella. Pikkujämsä. Vähän kauempaa laukaus ja on hyvä! Vaikkei se mene maalia kohti, niin se oli silti tosi laadukas. Ei tässä tarvitse edes sanoa, että heikommalla vasemmalla jalalla, koska pikkujämsellä tuolta vasurillakin lähtee. Ja tämä, just miten nämä pelaajat on nyt roolitettu, kun pikkujämsä pääsee tuonne keskemmälle ja ylemmäs, niin pystytään myös käyttämään tätä hänen erinomaista vetoa. Ja tämän vedon jälkeen romanialle maalipotku ja se on Suomelle hyvä asia. Ainakin jos ottelun kaava pysyy samana. Koska näistä on Suomi myös päässyt iskemään vastaan. Ja nyt sellaisen on aukeamassa mahdollisuus. Ei aivan pääse Selström jatkamaan sinne Kollaselle ja Kosola sitten jyrää. Jää vähän pitelemään itsekin kurkkuaan tuon tärskyn seurauksena. Jana Bortan siellä kentän pinnassa pariin otteeseen on keräillyt kummallakaan kerralla. Ei ole mistään vakavammasta ollut kyse, mutta jos Suomella oli hetken sellainen ihan ok vaihe, niin Bortan tuolla kaatumisella hankki vapariin ja samalla myös sitten Suomen hyvää flowta rikkoo. Kyllä Romania on ollut tässä ihan taitava tässä pelin rikkomisessa, vaikka se ei varmaan jalkapalloille se ideaalitilanne ole. Että se on just se asia, missä haluaa olla hyvä, mutta nyt kun tarvii, niin musta tuntuu, että he luottaa siihen, että he saa vielä sen yhden paikan luotua. Rikkoo Suomen peli ja luo itse yhden. Nyt on Emma Koivisto siellä kentän pinnassa. Näyttää siltä, että alaselkäänsä pitelee. Jos sinne alaselkään tälli on tullut, niin se saattaa säteillä aika ikävästi koko kroppaa. Jälleen tulee prässi ylhäällä Nyström Kosolalle. Nyt olisi Kosola tosi tärkeä saada pidettyä pallo, mutta siihen ei Kosola kykene. Huikkaa. Oho! Sieltä tulee aika nätti suoritus Olga Jarra Kiusilta. Hallittu. Matafu. Tafu ei pääse pikkujämsän ohi. Sanni Franssi vielä. Viimeiseksi reiluksi 5 minuutiksi sisään. Linda Selström ei onnistunut tänään lisäämään maalilukemiaan. Kapteenin nauha siirtyy Emmi Alasen käsivarteen. Franssilla varmasti on sitä nälkää näyttää myös.
Singelin alaisuudessa minuutteja tuli paljon. Marko Saloranta, kun on tullut päävalmentajaksi, niin Franssi on saanut tyytyä aika paljon vaihtopelaajan rooliin. Edellisen kerran onnistui siis Romaniaa vastaan Kypros Cupissa tuon pelin. Suomi voitti 4-0 aika näytöstyyliin, joten onhan tämä ollut iso takapakki siihen peliin verrattuna, mutta tässä pelataankin nyt sitten tärkeistä pisteistä. Sitten tulee Vatafun keskitys. Ja nyt on Suomella aidosti vaikeuksia omassa päässään. Maalipotkulla jatketaan ja Laura Rus käy tuuppaamassa Elli Pikkujämsää. Tunnetaso on myös noussut. Jos ensimmäinen 45 minuuttia oli niin sanotusti mukavaa jalkapalloa ja ei varmasti suurempia tälle ja tullut, ei mitään sellaista, niin nyt niitä on tullut selvästi enemmän. Ja kotiyleisökin syttyy. Ja täytyy muistaa, että 1-0 tai 0-1 riittää Suomelle ja tämä on Suomelle hyvä tilanne, mutta kyllä täytyy sanoa, että se kuka tuli Kopista uudella energialla ja vähän uudella taktiikalla myös tähän tokapuoliskolle, niin kyllä se on ollut Romania. Pitkällä avaa Kuikka. Alanen ei pysty palloa pitämään. Ja vapaa potku vielä Romanialle. Ikään kuin sellainen laskeva käyrä ollut tällä ottelulla. Suomi aloitti pirteästi, sai sen 1-0 maalin ja sen jälkeen tasaista sellaista laskusuhdannetta ollut. Ja kun Suomen pelaajilla kestää ton pallon kanssa, niin se myös mahdollistaa, että Romania pystyy tekemään rikkeitä ja saamaan rikkonaisen pelin aikaiseksi. Ja musta tuntuu, että me nyt on vähän hätäkin. Ja kyllä tässä Suomen peli-identiteetti on myös pelin edessä vähän kadonnut. No nyt Summaselta maltillinen suoritus. Pallo Kollaselle, Kollanen Franssille. Franssi ensimmäistä kertaa pallo ja Franssi laukoo. Mutta ihmeelliseksi murkulaksi tuokin jää. Kollaselta hieno suoritus. Hyvin iloinen Heidi Kollasen puolesta, että on tullut noin monipuoliseksi pelaajaksi, että pystyy myös antaa hyviä syöttöjä. Ja tässä nähtiin yksi. Ratu puskee palloa eteenpäin, Peukkurinen ja Kollanen rikkoo ja Kollanen tuppaa siinä Peukkurista päin vielä. Ja onko se jälleen Vorta, joka siellä kentän pinnassa on. Kyllä se kapteeni Vortan on. Kaverit käyvät nostamassa ylös. Ei tässä Romaniallakaan ole aikaa enää hirveästi tätä pelirytmiä rikkoa, koska aika loppuu kesken. Sitä yhtä paikkaa kotijoukkue vielä metsästää. Keret. Russe ei saa jatkettua laitaan omille. Ja taas tää hetki, kun Suomi riisti, niin sit puskettiin sinne samaa. Ja toisen kerran heti perään. Samalle alueelle, missä riisto on tapahtunut, missä suunnilleen kaikilla hyvillä joukkueilla on se kaikista kovin prässi meneillä. Ja siinä on Romaniakin parantanut. Summanen eteenpäin. Hyvin löytyy Franssi. Franssilta oivaan suuntaan ensimmäinen kosketus. Alanen sekä Kollanen molemmat boksissa. Franssi odottaa, pyytää siinä, että josko saisi juoksu siihen etualueelle. Sitä ei tule ja pallo päädystä yli. Mutta siinäkin juuri se, mistä puhuit Kosolan kanssa, että etsittiin tätä syöttöä. Tässä nyt oli Franssilla mahdollisuus itse olla myös se uhka, eikä vain etsiä syöttöä. Se on varmaan, mitä nyt tämä uusi valmennus on tuonut tähän, että halutaan nimenomaan syöttämällä ratkaista tilanteita, niin nyt pelaajat on vielä siinä vaiheessa, että hei, ihan vielä ehkä ajattele ihan itse aina, vaan tekee sitä, mistä on puhuttu, ja ehkä tämä ei ole se tilanne, mitä valmennusjohto tarkoittaa, että etsitään sitä syöttöä. Franssia kannustetaan penkin puolelta. Ja kulmalla jatketaan. Sinne jää olkapäätä pidellen toppari Bratu. Entä pinnassa?
4 minuuttia. Pelataan vähintään lisäaikaa. Kohta minuutti täynnä. Aika ikävän näköisesti putoaa siinä vasen käsi ojossa kentän pintaan. Ja jos tässä nyt jotain onnistuu ja esimerkiksi Romanialta nostetaan, niin Bratu 18 vuotta ikää. Tosi vahva peli tuolla topparina. Ison paineen alla kuitenkin pitkiä pätkiä Romania tässä ottelussa oli etenkin ensimmäisellä puoliskolla. Ja silti Suomi ei sitä pelitilanne maalia ole kyennyt tekemään. Tämä on mahtavaa naisten jalkapallolle, että näitä hyviä yksilöitä löytyy niin kuin joka maasta. Että vaikka maajoukkue itse ei ole vielä niin korkealla tasolla, mutta yksilöitä löytyy joka puolelta. Peuhkurinen ja Kosola kulmalipulla sinne suojailemaan mennään, mutta voi sanoa, että ei ihan putkeen mennyt ne suojailut. Onneksi Kollanen siinä nyt on taustalla auttamassa ja kulmaa siinä halutaan, mutta ainakaan äskeisen perusteella niin ihan melkein mieluummin mitä muuta vai kuin heikkoa suojaamista. En tiedä, onko Kosola se pelaaja, ketä on paras sit laittaa suojaan silloin, kun pitäisi pitää kulmassa. Siitä saa riiston Romania ja kuten tästäkin nähdään, niin siinä on paljon Suomen pelaajia samalla alueella. Siitä ottaa Kollanen kortin. Se nyt oli ihan järkevää, että tuossa kun Romania yrittää rakentaa vastaiskoa, niin mieluummin sitten kortti. Eikä päästä Romaniaa iskemään vastaan isompaa tilaa. Mara Batea. Lushin hyökkää ja tulee vielä viimeisiksi minuuteiksi kentälle. Keskikentällä portaan pois. 28-vuotias Batea sisään. Hänelläkin Romanian mestaruuksia löytyy. Iso läjä, 11 yhteensä. Vielä on Romanialla minuutin verran aikaa ja Suomella, no ehkä se pitää sanoa, Suomella on minuutti vielä kestettävänä. Koska niin se menee, niin tähän peli on sellaiseksi se on ajautunut. Vaikka Romanialla näitä hyökkäyksiä on ollut aika vähän, niin nyt tulee Rus. Russin keskitys, kuinka katkoo. Ruku menee Geredille. Ja Koivisto katkoo. Heitto Romanialle. No nyt sitten katsomosta pelataan aikaa Suomen hyväksi. Ehkä siellä oli joku Helmari paidassa palloa heittämässä takaisin. Toivotaan. Rus. Ja Rus hankkii vielä kulmapotkun. Tärkeä kulma Romanialle, että taas nyt koko joukkue ylös ja niin saa nähdä, nouseeko maalivahtia myöden Romanian pelaajat kaikki sinne ylös. Vaikuttaa siltä, että ei. Cesar pysyy oman maalinsa lähettyvillä, mutta nyt on Romanian viimeinen paikka. Vatafun kulma, se tulee korkeana. Ei pääse kunnolla Suomen pelaajat purkamaan, mutta eipä pääse siitä yksikään keltapaidoista jatkamaan ja maalipotku seurauksena. Tällainen korkea leija, niin se ei yleensä ole niin vaarallinen kulma. Nyt ei ole Tammisellakaan tarvetta pelata lyhyellä. Hyvin mahdollista, että ottelu loppuu, kun pallo Tammisen jalasta lähtee. Ainakaan ihan hirveästi tässä ei enempää pelata. Ei pelata hetkeäkään. Ottelu päättyy. Suomi ottaa tärkeät 3 pistettä. Se pitää muistaa, että tyylipisteitä ei tarvitse nyt miettiä. Voi miettiä sitä, että Suomi voittaa Romanian, kuten pitikin. Mutta voihan sen sanoa, että tuskien kautta tämä voitto tuli. Kaikesta huolimatta. Suomi oli selvästi parempi. Siitä ei liene epäselvyyttä, mutta parannettava jäi. Jäi ja itse kun mietin tätä, että mistä tämä nyt ehkä sitten johtuu, niin kyllä mä oon sitä mieltä, mitä monta kertaa sanoin, niin nyt puuttuu kentältä johtaja. Joo, se on hyvä lyhyt tiivistys. Ja samaa mieltä Olga Ahtista. Kaipailin itsekin ottamaan tuon
varsinkin siinä vaiheessa, kun peli lähti menemään väärille jengoille, niin sitten sieltä pitää löytyä niitä pelaajia, jotka saa luotua sitä uskoa, saa tavallaan sen homman takaisin raiteilleen. Ja nyt lähdettiin pois niitä raiteilta heti tässä toisen puoliskon alussa. Ja Suomella oli toki paikkoja, se pitää muistaa. Suomi oli tänään selvästi parempi, mutta jos Suomella on ne tavoitteet olla EM-kisoissa ja EM-kisoissa voittaa otteluita, niin tästä pelistä pitää parantaa ja huomattavasti. Ja väitän, että se on Suomen valmennus, Suomen joukkue, joka sen ensimmäisenä tietää. Ja tuntuu, että ne on noin riiston jälkeiset hetket nimenomaan, missä on paljon parannettavaa. Et se on vastustaja kuin vastustaja vastassa, niin se pitää tapahtua nopeasti. Tukiliikkeet pitää tulla nopeasti ja liikuttaa palloa. Se pallohallinta säilyy, koska nyt on pelaajat sijoitettu niin, että Suomi haluaa pelata pallohallintapeliä. Markus Alorannan alaisuudessa on pelattu tämän vuoden aikana monta hyvää peliä. Skotlantia vastaan tuli tappio, sekin oli kuitenkin pelillisesti ihan ok-tasoa. Tämä oli, no mielestäni tämä oli tämän vuoden heikoin ottelu Suomelta toistaiseksi. Ja pitää myös antaa tunnustusta Romanialle, koska se oli toisella puoliskolla selvästi parempi. Silti nuo tilastotkin, mitkä nähtiin, Suomella 14 maalintekoyritystä Romanialla 2, kyllähän ne nyt kertoivat sen, että Suomi tässä oli selvästi parempi kaiken kaikkiaan. Mutta Kypros Cupissa 4-0 voitto aika sellaisella leikittelevällä esityksellä. Tässä vielä tämä rankkariin johtanut maali ja tässä Suomen ainoa maali. Samalla myös maalin tekijä Evelina Summanen on siellä kentän laidalla valmiina. Eve Summanen, Suomen 1-0 voittoon päättyy tämä ottelu. Ei ehkä ihan helpoin peli, mutta tärkeät 3 pistettä kuitenkin. Miten tyytyväinen olet teidän peliesitykseen tänään? No niin kuin sanoit, että tärkeät 3 pistettä. Siis kyllä me nyt ollaan iloisia, että voitettiin. Että olosuhteet ei tänään ollut helpoimmat. Ja vaikka ei ollut helpot olosuhteet, niin kyllä me luotiin ihan tarpeeksi hyviä maalipaikkoja, että me oltaisiin voitu tehdä enemmän maaleja. Et aika tiukille meni, mutta mun mielestä se osoittaa meidän niin kuin kovuutta ja henkistä kanttia, että me sit pystytään taistelemaan tuosta voitosta. Puhuitkin noista olosuhteista. Toi kentän kunto, se jätti todella toivomisen varaa. Kuvaile vähän, minkälaista se oli siellä perunapellolla pelata. No se, niin, aika paljon pallopomppia. Ei tiennyt yhtään, mihin suuntaan se lähtee. Eikä ollut ihan varma, että lähteekö se syöttö säärellä vai sisäsyrjällä vai millä se lähteekään. Mutta se on kuitenkin molemmille joukkueille sama, mutta en mä ainakaan itse ole hirveästi tottunut tollaiseen kentään pelaamaan, mutta tärkeintä, että saatiin voitto tästä näin ja sitten jatketaan eteenpäin. Mitä peliesityksissä ehkä jäit eniten teiltä tänään kaipaamaan? No ehdottomasti viimeistely ja varmasti myös se viimeinen syöttö. Mun mielestä siis vähän ehkä hankalista paikoista yritettiin viimeistellä maaleja tänään, mutta viimeistely ehkä vähän parannetaan ja ylipäätänsä sitä, että ollaan kakkospalloilla myös valmiina. Että ei voida laittaa kentän syyksi kaikkea, että pitää myös niin kuin olla valmis ottaa oppia vähän, että ollaan sitten seuraavassa parempia, mutta tärkeä voitto. No seuraavaksi tosiaan Kroatia lokakuun ikkunassa vastassa, millä mielin sinne? No tosi hyvillä mieliä, että se on se Helmareiden 50-vuotis juhlaottelu, että toivottavasti sinne tulee hirmuisesti ihmisiä ja saadaan hyvä matsi sinne ja ehkä vähän enemmän maaleja kuin tänään täällä. Jes, kiitos hyvä. Kiitos. Tässä nähdään lohkon tilanne, 2 ottelua pelattu ja Suomi 6 pisteessä. Tämähän näyttää varsin hyvältä. Toki ennen näitä pelejä niin se oli selvä, että Suomella on kaikki edellytykset voittaa kaikki 6 peliä. Ja Suomi iso ennakkosuosikki sinne A-liigaan nousemisessa. Ja tässä nähdään, että vauhdissa ollaan. Kroatiaa vastaan on siis se seuraava peli, mutta tuollakin nähdään, että Slovakia esimerkiksi voittanut Kroatia 4-0 tänään. Tai taitaa olla, että siellä pelataan ihan viimeisiä hetkiä, mutta joka tapauksessa aikamoinen ryöpytys tullut Kroatialle. Mutta annetaan tässä välissä päävalmentajan puida hiukan sitä, mitä tänään kentällä nähtiin. Päävalmentaja Marko Saloranta, tänään Helmareille tärkeä 1-0 voitto, mutta miten tyytyväinen olet siihen, mitä tänään Helmareilta kentällä näit? No nyt kun voitettiin, muuten mä en ole sanonut mitään, mutta kenttähän oli, se on huono. Ja varmaan
osittain vaikuttaa. Se ei ole ikinä mikään selitys tai jos me oltaisiin hävitty, niin mä en sano sanakaan siitä, mutta liian pitkiä pätkiä sellaista, ei rytmiä pelissä. Peli poikki, mitä vastustaja haluaa, että jostain vaikka matsi eka 15 minuuttia, niin pallo ulkosivurajasta ja vähän huono syöttö ja se meni sellaiseksi, että me ei pystytty määrää sitä rytmiä ja siihen ei tietenkään ole kauhean tyytyväinen, mutta sitten varmasti meidän sitten kuitenkin piti tämä matsi voittaa, koska meillä oli paikkoisia ja sitten enemmän olisi ollut laatupaikkoja, kun olisi ne niin ratkaisut ollut sitten sillä tasolla, missä me normaalisti ollaan, ja varmaan kenttä jonkun verran vaikutti siihen. Ja sitten ehkä pitkä juoksussa tulee olemaan hyvä, että nyt niin Romania sai ajoittaa hyvä painet ja erikoistilanteista ja muuten sinne, niin kaikesta näkee, että joukkueen luonne riittää. Vaihtopelaajat todella hyvin sisään, ja se on niin iso arvo meillä, että vaihtopelaajat on valmistautunut hyvin ja pystyy tuomaan siihen matsiin jotain lisää, niin siihen mä oon tosi tyytyväinen. Selostamosta tehtiin sellainen havainto, että Olka Ahtisen poissaolo ehkä näkyi, ei ollut sellaista johtajuutta, allekirjoitatko? No joo, no itse asiassa Evelina Summanen on erilainen johtaja, Eva Nyström on johtaja ja Natalia Kuikka johtaa sillä, mitä tekee. Ei kauheasti välttämättä ylimääräisiä puhu, mutta on niin kuin selkeä johtaja. Totta kai Emma Peukkuri on erilainen pelaaja kuin Olka Ahtinen, omat vahvuudet, mutta sitten pystyy kuitenkin puolustaa tosi hyvin ja niin kuin esimerkiksi Islanti ja Skotlanti pelit näytti, niin Emma Peukkurinen on niin kuin äärettömän hyvä pelaaja. Olkakaan siinä on tietyt pienet nyanssit, missä ne on erilaisia pelaajia, mutta totta kai aina joukkue kaipaa johtajia ja Olka on sellainen, mutta tuossa on muitakin johtajia onneksi. No nyt on Kansojen liigaa pelattu 2 ottelua tässä vaiheessa, Helmarit siis lohkon kärjessä. Miten muuten tätä syyskuun ikkunan summaista? No moneen asiaan. Tietenkin nolla omis ja itse asiassa Slovakia sai 2 laukausta, mitkä oli maalintekoyritys, mitkä oli rankkarialueen sisältä ja ei tässäkään sit lopuviimeksi niin kuin montaa ollut. Ja sit meillä on 2 eri maalivahtia pelannut, molemmat pelasivat äärettömän hyvin. Se hoiti sen, mitä piti hoitaa ja sitten puolustamisessa paljon hyvää hyökkäyspelissä. Me pystytään kuitenkin rytmittämään, että se oli helpompaa Slovakia vastaan, vaikka Slovakia on kova jengi, niin tässä tosissaan toi vähän olosuhteet haastoi sitä, mutta silti niin kyllä me pystyttiin rytmittämään. Ei niin paljon kuin oltaisiin haluttu, koska syöttäminen oli hankalampaa, mutta kyllä mä kokonaisuutena olen tyytyväinen, enkä pelkästään sen takia, että on 6 pistettä plakkarissa, vaan mut ehkä tämä on hyvä niin kuin kaikille meille, että ei tämä, niin kuin me sanottiin etukäteen, ei tämä helppoa, vaikka me ollaan voitettu nuo joukkueet tänä vuonna aikaisemmin, niin sikäli ihan tyytyväinen, että tulos on hyvä ja me kunnioitetaan tulosta, niin kokonaisuuteen tyytyväinen. Jes, kiitos Make. Kiitos. Ja Bukarestin ilta, se pimenee ja alkaa pikkuhiljaa hiljenemään. Helmarit tosiaan liitelee siis lohko kärjessä näiden 2 Kansojen liigaottelun jälkeen. Huippujalkapalloa, sitä on luvassa Ylen kanavilla jatkossakin. Kansallista liigaa pelataan 4. lokakuuta ja Helmareiden kanssa jatketaan lokakuussa sitten Kroatia-otteluiden merkeissä. Nähdään silloin, kiitos illasta. Kaikki valmiina toistensa kenkiin. Me ollaan junnujen tieltä pois raivattu kivi. Nää pikku mimmit huutaa täällä meidän nimiä. Tää on taitoa, ei tuu.